No niin, tervetuloa kuuntelemaan historian ensimmäistä Kaukonen kästiä. Jokaisessa kästissä pitää mun mielestä olla pääyhteistyökumppani, jotta tätä touhua voidaan tehdä. Niin meikäläisellä se on tässä Kaukonen kästissä JH Soundi. Mitä sitten JH Soundilta löytyy, niin esimerkiksi autoihin alustasarjat, vanteet, autohifi. Ja JH Soundin valikoimista meikäläisellä on esimerkiksi BC Racingin alustasarja, ja se on toiminut ainakin hienosti. Mutta mennään ensimmäiseen jaksoon, ja ensimmäisessä jaksossa ajattelin, että mun pitää olla itse vieraana, koska se helpottaa sitten tulevaisuudessa ja seuraavissa jaksoissa vieraita tietämään, että millä kokemuksella mä joistain asioista puhun. Ja totta kai tähän täytyy ottaa haastattelija, koska muutenhan tämä olisi sellainen monologi, niin kuka olisi parempi haastattelija kuin Timo Pihlava, joka on meikäläiselle antanut kuitenkin ensimmäistä kertaa auton, eli Pontiacin drifting-hommiin. Jotenka tervetuloa Timo Pihlava. Kiitos, ja tervetuloa omaan podcastiisi haastateltavaksi. Kiitos paljon. Tämä on vähän tällainen outo tilanne, mutta ajattelin, että tämä on ehkä se paras tyyli aloittaa tämä kästi kuitenkin. On. Totta kai, niin kuin ollaan puhuttukin, niin se on tärkeää, että porukka tietää, kuka sä oot ja mistä lähtökohdista sä asioita käsittelet ja kyselet ihmisiltä sit kysymyksiä. Ja toi kaikki ihmiset ei välttämättä ole seurannut sua esimerkiksi somessa, tubessa ja sitä kautta tiedä, mitä sä teet ja vähän, että kuka sä oot, niin nyt nämä, ketkä ensimmäisen kerran podcastin kautta tutustuu suhun, niin tietää heti, että kuka siellä sitten normaalisti haastattelee. Ja vielä nopeasti mun pitää varastaa Timolta puheenvuoro ennen kuin annetaan Timo hoitaa haastattelija hommi, niin yhteistyökumppanina Nokian Panimo, jotta ei suuta kuivaa, niin mitäs Timo, sä oot valinnut Nokian Panimon listoilta nyt tähän itsellesi juomaksi? No mä valkkasin just sitä, mitä sä toit. Mutta okei, oli mulla siinä nyt kaksi valintaa, mutta kyllä keisari hyvä on, ei ole haukkumista. Rehellinen vastaus, eli mä toin Timolle luomuolutta ja itselle valittiin, kun tässä on vähän vielä ajettavaa tämän kästin jälkeen, niin B-sharpia, niin pysyn sharpina tuolla liikenteessä, mutta mä otan sen tosta juotavaksi ja päästän Timon hommiin. Joo, tosiaan nyt ollaan Nakkilassa, ei olla Vaasassa, ja toi sijaintina on itse asiassa Nakkila Verstas moottorikahvilan hotelli, Verstas hotelli, ja iso kiitos vaan Harrille ja Verstas hotelli, että saatiin tulla tänne kuvaamaan, ja toi tää Vaasa sitten taas liittyy sinuun, eli ainakin tällä hetkellä asut Vaasassa, sen tiedän, mutta ja tiedän jonkun verran sitten tietysti sun aikaisemmastakin elämästä, mutta kerro vähän näille kuulijoille ja katsojille, ketkä ei ole niin paljon sua seuraillut, että mitä on sun nuoruudessa tapahtunut, mistä oot alun perin kotoisin ja ootko ihan paljasjalkainen vaasalainen vai miten? Joo, mä oon ihan täysin Vaasasta lähtöisin ja mä kävin tosiaan Kajaanissa ja opiskelin nuorison vapaa-ajanohjaajaksi Ilmajoella 3 vuotta. Tai no se venyi oikeasti 4 vuoteen, mutta 3 vuotta mä olin siellä ja muuten mä oon aina asunut Vaasassa. Nuoruudessa tuli pelattua jalkapalloa, ei minkäänlaista moottoriurheilutaustaa tyyliin ennen 18 ikävuotta, kun sitten jonnekin autotapahtumiin lähdettiin tai muuta, että ehkä kovimmat moottorurheilujutut nuorempana oli, kun pääsi käymään pari kertaa kartinkin ajamassa ja kerran iskän kuplalla jäällä. Et siinä ne on ne moottorurheilutaustat, mutta jalkapalloa pelasin 17-vuotiaaseen asti ja ihan käytännössä piirijoukkuetasolla, että kova urheilutausta meikäläisellä on. Joo, sä vähän varastit mun kysymyksen heti tossa, koska mä olin jo vähän ladannut sillä, että mä kysyn siitä, kun mä tiesin, että sä oot futista pelannut, mutta ei ole muuta sellaista, kun se futaaminen on ollut pikkujannuna sitten, mutta ei muita sellaisia, mitä olisi niin kuin enemmän harrastellut. No joo, kyllä mä pelasin lentopalloa, pelasin ehkä 4-5 vuotta. Okei. Okay. Ja VPK:ssa mä kävin, noniin, vapaapalokunnassa kävin ehkä vuoden. Isäni oli VPK-laisia ja on vielä tänä päivänäkin, niin sinne eksyin sitten, mutta ekana jäi sitten, VPK jäi pois ja sitten jäi loppujen lopuksi pois
lentopallo ja sitten kun mä muutin ilmailulla opiskelemaan, niin sitten jäi ikävä kyllä se jalkapallokin pois. Ja kyllä mä sitten vielä siinä pelailin joitain vuosia niin puulaakin futista, mutta sitten aloin ajaa rekkaa öisin, niin sitten ei jaksanut iltaisin pelata enää palloa, niin sitten loppui sekin ja jossain välissä sitten myöhemmin tullaan tähän, niin löytyi driftingin harrastukseksi. Joo, se syö se yötyä vähän miestä. Sitä sä oot tehnyt aika paljon. Tässä hypättiin aika tietysti nyt nopeasti siinä työelämän puolelle, mutta kerros vähän, mitä sä oot duuneiksessä tehnyt. No työkseen, mistä on palkkaa saanut, niin mä oon jakanut postia. Sitten mä oon ajanut postilla pullamersua, eli jaoin postia fillarilla. Ja sitten se oli ennen armeijaa. Sitten mä ajoin pullamersua postilla paketteja, ajoin sen 3 vuotta ja 10 vuotta ajoin sitten rekkaa öisin. No just tuli ehkä 10 vuotta jo ennen kuin lopetin sitten. Ja elintarvikkeita öisin. Oon mä sitten, kun kerran kortti oli poissa, niin ollut Seppälän koulukuvilla pakkaamassa koulukuviakin. Ja miten sellainen on päässyt käymään? Kortti lähtenyt. No jos nyt sitten mennään ihan näinkin syvällisyyksiin tässä, ja ollaan rehellisiä. Täytyy vähän tällaista kuupihakuisesti tässä. Kyllä, totta kai tämä voidaan sitten leikata sellaiseksi hyväksi tiiseriksi tästä. Mutta joo, kävi sellainen pieni haaveri, että oltiin tuolla Yyterin beachfutiksessa, pelasi futista. Ja no, mä sitten siinä fiksuna miehenä lauantai-iltana ajattelin, että mä 2 metriä siirrän autoa, että saadaan kuunneltua paremmin musiikkia. Järjestyksen valvojat otti kiinni ja sitten poliisille ja törkeä ratti siitä ja 3 kuukautta kortti poissa. Et mähän en ole koskaan valmistunut rekkakuskiksi, koska viikko sen jälkeen mun piti mennä työharjoitteluun, mutta en sitten mennyt ja menin sinne Seppälä koulukuville pakkaa koulukuvia, mutta ihan hyvin on pärjännyt rekka-alalla ilman sitä koulutustakin. Eli tämä on se, minkä sä haluat leikata pois vai? Ei, siis ihan, kyllä siitä on monesti sanottukin, mutta tällainen sattuu niin, ja niin se on vei elämää sä taas toiseen suuntaan. Ja aika avoimesti puhut yleisesti niin kuin kaikista sun omista jutuista, mitä sä sometteletkin ja näin poispäin, niin kyllä. Et ole sen tyyppinen ihminen, että sä kauheasti lähtisit peittelemään ja Ei, ja kun se oli virhe, mikä tuli tehtyä, ja voin väittää, että tuolla kuulijoita, ketä on varmasti joskus humalassa jossain siirtänyt autoa 2 metriä tai muuta, niin se oli virhe, ja se tuli tehtyä, ja ehkä sitä kautta sitten parin pienen kierron jälkeen eksyin sitten itse asiassa sinne rekkahommiin, mitä on 10 vuotta sitten tehnyt, eli sitten sitten kävi sillä lailla ja siitä mä nyt en kerro enempää, että minkä takia mä eksyin just siihen firmaan, mutta näin siinä kävi. Joo, mutta rankkaa hommaa kuitenkin, yötyötä. Joo. Syömiestä. Niin, nyt kun tämä kästi tulee tässä tammikuun lopussa, helmikuun alussa ihmiset kuuntelee tämän, niin mä oon 5 vuotta nyt tehnyt päivähommia, niin kyllähän mä sitä monesti on miettinyt, että minkä takia mä en ennemmin lähtenyt niistä hommista pois, mutta olen myöskin sanonut, että mä ajoin öisin, niin kyllähän se mulle paljon toi rahaa ja mahdollisuuksia myöskin. Viikonloput oli aina vapaita, sain mennä tulla niin kuin huvittaa ja rehellisesti sanottuna rahaa oli todella paljon käytettävissä, että nykyään joutuu jo tilille katselemaan, mutta silloin kun ajeli öisin rekkaan ja oli päivärahat, niin ei tarvinnut tilille katsoa, kyllä siellä aina oli rahaa. Niin, jos se ottaa, niin sitten se antaa ja toisinpäin kanssa. Mutta toi joka tapauksessa niin päivätyössä oot ollut, niin se on sitten sama, teetkö sitä yötyötä vai nykyisin sitä päivätyötä, niin kummallakin nyt tietenkin elämään pystyy, ettei siitä ole kysymys, että ihan pärjäilee. Mutta se kaikki ekstra, mitä sieltä tulee, niin ainakin tänä aikana, kun olet vähän moottoriurheilua harrastellut, niin kyllähän se sinne menee. Kyllä, juuri näin. Kaikki ne sinne menee kuitenkin loppujen lopuksi. Ja se oli hyvä aika ajella siellä, mikä siinä nuori mies, eikä minkäänlaisia sitoutumisia mihkään päin, niin kelpaahan sitä ajella. Mutta kyllähän se henkisesti on nykyään paljon helpompaa ja joku sanoi, että mä alan laihtumaan heti, kun mä lähden yötöistä, mutta se ei ole kyllä toteutunut. Se on kuitenkin loppupeleissä sen verran fyysistä hommaa, että kun elintarvikealalla, niin kyllähän se on rullakon veto tuolla lumihangissa ja lavan vetoa. Niin. Mutta olen tosi onnellinen, että lopetin ne hommat ja en mä tiedä, tuli hyvä tilaisuus
Atoille tarvittiin ykkösmyyjä todella kovalla rautasella. Myyntitykkiä. Myyntitykki todella kovalla autotietämyksellä, niin kuin moni kuulijoista varmaan tietää, että mähän en tiedä autoista ihan hirveästi, mutta mä oon tässä oppinut puolen vuoden aikana kaikenlaista, mikä on koiran luu oikealta nimeltä ja kaikkea muuta, niin mikäs tässä? Joo, totta kai joka hommaan tarvii opetella, että toi. Ei itselläkään nyt kauhean kauaa kuitenkaan vielä ole, kun työmaata vaihtanut, aina joka hommassa ja joka, vaikka jos samalla alallakin vaihdat uuteen työpaikkaan, niin kyllä siinä joutuu opettelemaan talon tavat ja uudet systeemit. Kyllä, kyllä. Mutta palataan vielä vähän ajasta taaksepäin, tai itse asiassa aika paljonkin, koska nyt ollaan nykypäivässä, kun näistä duuneista puhuttiin, siitä itse niistä pärisevistä laitteista sä sanoit, että vähän jollain kuplalla oli ajeltu ja näin, mutta itse moottoriurheilusta kun puhutaan, niin mitä vuotta elettiin, kun alkoi tulemaan se moottoriurheilu jollain lailla, niin kun, et ollut kuljettajana kuitenkaan ensin, vaikka olit mukana messissä siinä, miten sen sanoisi, tunnelmaa luomassa. Niin, kyllä. Mä en nyt vuotta ihan tasan tarkkaan tähän muista, mutta ehkä ne oli ihan ekoja tapahtumia joskus silloin kyllä armeija-aikaa 2007 esimerkiksi, kun käytiin katselemaan driftingiä ympäri Suomea. Ja sehän oli kyllä sellaista hurlum heitä, että olutta virtasi. Oli vähän viihdepainotteisia ne reissut. Se oli aika viihdepainotteista. Se oli perjantaina, kun töistä pääsin, niin aina meillä oli joku rytmiryhmä ja lähdettiin katselemaan sitten kisoja, että yleensä siinä oli Mustosen Niko oli aina mukana ja sitten vähän muuttuvalla kokoonpanolla Latvalan Teemu ja Linnanjoni ja aina lähdettiin reissuun ja meillä oli joku mökkimajoitus ja se oli 2 päivää sitten siellä jossain rairaita ja siinä sitten tutustui järjestäjiin ja kuskeihin ja tiimeihin ja tällaisiin tosi paljon, että olihan mulla tuttuja niin kuin Haanpää Henkka ja Riku Ranne oli tuttuja, mutta kyllä siinä niin kuin parin vuoden aikana sitten tutustui tosi paljon ihmisiä ja kuljettajia. Joo, ja se vaikuttaa sekin, että sä oot persoonana tosi avoin, niin tutustut sitäkin kautta, että sä et ole sellainen, kun myhäilee siellä katsomossa vaan ja hissukseen ja lähtee kotiopäin, että kyllä sä tuut jutulle, vaikka olisi vähän oudompikin tyyppi. Joo, kyllä, just näin, että jos mulla on jotain kysyttävää tai mä haluan jonkunkaan jutella, niin en mä arastele sit mennä juttelemaan sen kanssa, että aina on hieno tavata uusia ihmisiä ja tutustua heihin. Siitä sitten mä varmaan kerron, kun siitä mentiin eteenpäin, niin tästä olin, vaan. Olisitko niin. Voinut antaa mun kysyä sen, no, mutta. Voit sä kysyä, no niin. Mutta joo, kerro nyt, mitä sitten? Joo, katsomossa eka, sitten. Siitä mitenkäs se sitten menee? 2012 mä ajoin sun autolla. Joo. Oliko se toi... Joo, 2012 syksy. Olitko muuten ollut niin kun tapahtumissa niin sanotusti töissä sitä ennen, kun ajoit mun autolla? Niin, olin mä juontanut. Niin, mä muistelin sitä, että olitko sä juontanut jo silloin tapahtumia. Olit tainnut kyllä. Joo. Joo, no niin, nyt tuli vuosiluvut, hei korvaa. 2012 syksyllä juonsin ensimmäisen kilpailun, eli driftingin historian ensimmäiset SM-finaalit. Eli okay. Sarja oli 2012 oli ensimmäinen. Niin 11 oli se, kun ajettiin kertalaakista poikki systeemillä. Okay. Ja Kosuse Harrihan voitti vuonna 2012 Suomen mestaruuden. Ja niin oli, joo. Kyllä. Meillä oli siinä kova vääntö muistaakseni, olisiko ollut Haanpää ja Kosusen välillä. Ja silloin tosiaan eksyin juontamaan ja se tarinahan menee tällä lailla, että se oli yksi kirkas sunnuntai Ahvenistolla radalle.comin drifting kilpailut. Ei ollut muistaakseni SM-sarjaa, silloin ei ajettu siellä, mutta oli kisat ja oltiin katsomassa siellä. Ja sitten legendaarinen Jorma Pulkkinenhan oli silloin juontajana ja nimenomaan legendaari. Kyllä, koska mä arvostan Jormaa tosi korkealle, mutta eihän Jorma kyllä osannut juontaa driftingiä sitten yhtään. Ja No puhetta silti riitti, että täytyy siinä mielessä arvostaa kyllä, että vaikka ei tiedäkään asiasta mitään, niin puhe ei katkea. Sehän on hei monesti juontajan tärkein ominaisuus, että vaikka sä et ihan kaikkea tiedä, niin juttua pitää tulla. Mutta sitten mä ajattelin, että no mä oon höpöttänyt nyt joku vuodet siellä katsomossa, että mä voisin juontaa kyllä näitä tapahtumia. Mä sitten
sanoin... Eikö sä mennyt vähän kritisoimaan sitä? Mä sitten sanoin Akinaattorille, tää on ihan rehellinen kästi, niin sanoin, että etkö sä perkele tänne ketään parempaa löydä? Ja Aki sanoi, että no tuu sä itse sit juontamaan. Ja, kun alat siinä keulimaan kerran. Niin, no olihan siitä ollut monta kertaa puhetta itse asiassa niin kuin taustalla, että pitäisikö mun kokeilla. Ja eihän mä sitten, mä maanantaina laitoin selvinpäin Akille viestin, että no niin, että mä voisin tulla juontamaan. Ja niin mä olin sitten syksyllä juontamassa SM-finaalit ja... Sittenhän mä juontelin siinä sen 2013 ja myöskin Yliknuttilan Tompan tiimissä, eli TPI Drift tiimissä vaikutin. Ja Jeesa oli siinä niinku tuossa somemaailmassa ja se lähti silloin, niinku some alkoi niinku nousemaan tuossa noissa hommissa. Ja sitten jotain yhteistyökumppaneita hommailin ja Jeesa sitten tosi paljon Tomppaa siinä. Ja sittenhän 2013, niin me saatiin idea Timon kanssa, että mun pitäisi ajaa. Ja Timo, se oli hulluna... joku tapahtuma, se oli Seinäjoella. Joo, siellä me kuvattiin se. Setti, joku joo. Siinä parkkipaikalla ajettiin ja siellähän me puhuttiin sitten, mä en tiedä mistä se lähti se juttu, että täällä aidan takana niin helppoa huudella, että miksi ne ajaa noin ja miksi menee noin. Ja, joo, ja, siitähän löytyy YouTubesta. Sanoitko sä jotenkin sitten toi siinä, että olisi niinku, lähtikö se sulta jotenkin, että sä sanoit, että olisi kiva koittaa tai jotain vastaavaa? No sanotaan näin, että aika on kullannut kyllä muistot niistä, että mitenkä tämä loppujen lopuksi meni, että mä pääsin ajamaan sun autoa, että menikö se ihan niin kuin YouTubessa se kerrotaan. Sieltä löytyy itse asiassa Kaukonen Goes Drifting löytyy, mutta jotain siinä oli, ehkä siinä oli sitä niin kuin lajin promoomista ja tällaista myöskin niin kuin ajatusmaailmana, että et kun katsomoissa on aina niitä huutelijoita, ketä sanoo, että pystyy paremmin ajamaan, niin sitten ajateltiin, että nyt laitetaan mies ajamaan, ketä ei ole koskaan ajanut. Ja se oli aika pian itse asiassa sen jälkeen, se oli ihan muutama viikko sen jälkeen, kun oli joku kilpailu. Me oltiin ehkä sovittu ennen sitä Seinäjoen kisaa, koska Seinäjoen kisasta oli viikko vaan niihin finaaleihin, koska finaalit ajettiin niin sanotusti venetsialaisten kautta saarikauden päättäjäis viikonloppuna, ja Epu on mun mielestä ollut siinä samassa viikonlopussa syksyllä aina kuin on ollut, eli viikko ennen venetsialaisia. Niin. Mutta joo, siihen kuvattiin sitten kaikenlaisia kolmeosainen sarja, ja Timon kanssa soiteltiin, ja sä teit siellä Pontiakin moottorin vielä viikolla. Ja... Joo, se ei ollut kyllä mikään niin kuin feikattu homma, eikä vaan vitsillä heitetty. Et se oli kyllä tosiaan, se auto oli työn alla, mä en muista mikä juttu oli, mutta aika paljon siihen silloin tehtiin. Ja aina niin kuin kaikki pitää viime tingassa muutenkin saada nippuun noi tekniikat ja pelit ja pensselit. Niin se sitten saatiin sit kasaan, mutta siinä kuitenkin oli pikkusen murhetta. Sitten vitsi, mua harmittaa vieläkin se, että se sun varsinainen kisa meni vähän niin kuin, se meni huonosti, koska se ei toiminut, se ei ohjautunut se auto. Joo, siinä oli, ohjauksessa oli jotain, se oli tosi jäykkä. Joo. Ja mä ihmettelin, että onko ne aina näin jäykkä. Joo, me sanoi, pelättiin. On se vähän jäykkä. Joo, älä valita, kyllä se hyvä. Itse asiassa, no ei, tämä kyllä näin jäykkä pitäisi olla. Joo, me epäiltiin, että siellä on ohjaustehoistimen pumppu on menossa ja sitä jäähdytettiin siellä ja tehtiin, kun se aika kuumana kävi se pumppu siinä ja kaikki kikkoja koitettiin, mutta ei siitä mitään tullut. Ja sitten se, mikä siinä todella harmittaa, se, että se olisi ollut rikki se pumppu, niin eihän siinä olisi mitään ollut. Mutta kun se remmi oli löysällä, se selvisi vasta jälkeenpäin, että sitten kun sä ohjaat sitä, niin tulee rasitusta sinne ja ottaa enemmän voimaa pumpulta, niin se aina kiljahti se remmi sieltä. Mutta et sä sitä siinä tyhjäkäynnillä huomannut, tietenkään me ei tajuttu niin kuin sitä, kyllä, että se on vähän liian löysällä. Ja se oli harmin paikka, mutta pääsit kuitenkin ajamaan. Joo, kyllä ajettiin. Kilpailusuorituksia. Joo, lajittelut. Sain muistaakseni ihan nollat molemmista ja mä muistan sen, kun sä sanoit mulle että silloin treeneissä, että nyt pitäisi opetella vähän käsijarruja, vähän vedin käsijarruja siellä hiekallahan se pölisi sitten heti. Että... Siitä on kuvia, hyviä kuvia, oo, kyllä niin, tämä sepeli lentää. Kyllä kaikkea sitä on. Ja aika niin, ja niin kuin varsinaisessa vaiheessa tuli luotua se termi, se driftcrossi. Joo, se oli vuosi 2013 ja sitten kun mä aloin myöhemmin ajamaan, niin sitten
sitten se jatkuu vaan ei, ei se kyntäminen siihen niin kuin loppunut. Ei. Ehkä nykypäivänä näin 2022, niin se alkaa olemaan vähenemissä vähän määrin, mutta se oli enemmän vaan kaasupohjassa ja sinne päin. Kovalla raivolla. Se on tietysti hyvä. Mä oon itse ollut enemmän semmoinen hyssyttelijä. Mä ajanen tuolla omastakin mielestä ihan liian nössesti, niin sulle ei ole ollut sitä murhetta. Sä oot vetänyt kyllä silleen, että sepeli lentää. Ei. Sitten loppujen lopuksi, kun alettiin ajamaan omilla autoilla, niin sittenhän se oli sitä, että vuosi vuodelta mä otin ehkä napsun pois sitä entry-vauhtia ja sitten se alkoi pysymään siellä radalla. Niin. Et se oli toki, eka auto oli silloin nopea, niin se sitten ranteet loppu kesken silloin. Kyllä, mutta toi, miten siitä eteenpäin sitten? Joo, mitäs vuotta siinä elettiin, kun sä hommasit? Eihän siinä kauaa mennyt, se oli aika pian, kun sä hommasit sen oman auton. No joo, 14 vuonnahan mä ajoin sitten vielä tuolla Viitsun Dexillä. Ai niin, elikkä, semmoinenkin kokeilu oli siinä välissä. Joo, Viitsun Dexillä ajelin ja silloin mä sain oikein pisteetkin. Että. Mitä luokkaa sä ajoit silloin, kun mun autolla sä ajoit sitä oikein striittiluokkaa, missä ei niin kauheasti kinostellut se, että onko nollasuorituksia lajittelussa vai ei, kunhan pidetään hauskaa ja kaikki osallistuu, kaikki voittaa tyyppisesti. Joo, se oli ihan jalkapallostuttu fair play hommaa. mä ajoin jotain striittiä silloin, kun se oli niitä vuosia, kun striitissä sai ajella noilla pro-autoilla ja silloin joku pisteekin tuli, mutta sekin oli varmaan justiin sillä lailla, että mä olin joku 9 lajitteluissa tyyliin. Silloin oli tosi paljon kuljettajia kanssa siinäkin vuonna siellä. Ja sitten taas perinteiset radalle komin aikataulut, niin no nyt ajetaan vaan top 8. Niin mä en päässyt koskaan ajan sitä kaavionvaihetta. Mutta siitä sittenhän mä juon, koko ajan oon juontanut sieltä 2012 lähtien ja Joo, sitä pitikin kysyä, että sulla on siinä sivussa niin kuin pysynyt kuitenkin. Sä aloit ajamaan, niin se juontaminen ei jäänyt ihan täysin siinä, että sä oot siinä kuitenkin siinä sivussa tehnyt sen, mitä oot ehtinyt sieltä moottoriurheilulta. Joo, mä oon juontanut kyllä joka vuosi. 15 vuonnahan sit mä juonsin vaan pelkästään. Et silloin mä en ajanut mitään muuta kuin sit syksyllä ajoin omalla autolla. Mark Kakkosella ekoja testejä, mut 15 vuonna mä juonsin vaan, ja sit mulla oli siinä yksi näyttelyauto, sellainen Toyota BB-laatikkoauto, ja silloinhan mä varmaan 15 vuonna juonsin niin kuin eniten mitä koskaan, eli siellä oli autosalonit ja kaikki, itse asiassa Vaasan West Coast Motor Show sen jälkeen, kaikkia drifting kilpailuita, ja Venetsiassa haastattelijana, ja mutta sulla on ollut aina jotenkin moottoriurheiluun liittyviä nämä juontohommat. Oletko sä tehnyt jotain, mikä on täysin moottoriurheilun ulkopuolelta, niin juontokeikkoja? Olin juontamassa. Tämä oli rehellinen kysymys, mä en muista tähän kyllä vastausta. Joo, ei, tätä ei varmaan moni muukaan tiedä, mutta olin juontaa aikoinaan Lacrossen SM-finaaleita Vaasassa, vai oliko se joku, ei kun se oli vain joku turnaus, eli tämä haavipallo, mikä on tuolta jostain American Pie-elokuvista tuttu, niin kaveri pelasi sitä ja kysyi, että voiko tulla juontamaan kaljapalkalla tyyppisesti, ja mä sanoin, totta kai mä tuun jeesaamaan nousevaa lajia. Ja vedit sä pulkkisena siellä sitten, että sä et tiedä yhtään mitään siitä, ja no, mä höpötit vaan paljon. En tiedä yhtään mitään, ja parashan, siis mullahan on Lacrossen SM, kolme, siis pronssimitallikin olemassa, koska me oltiin aikoinaan siis Lacrossen finaaleissa sitten, oltiin Turussa, niin pojat lähti bussilla sinne ja me lähdettiin sitten Hakalan Villen kanssa faniporukkaan sinne ja se oli aikamoinen reissu, mutta fanitkin sai mitallit ja et löysin tämän itse asiassa tässä pari viikkoa sitten, kun siivoskelin kotona, että mulla on tällainenkin ja se on muistoissa vielä, että mutta onko juontanut muuta niin kuin autoihin liittyvää, niin en ehkä ole. Ralliakin mä kävin juontamassa tai haastattelemassa. Kuljun Ullan kanssa. Ja sit mä oon ollut, itse yksin oon ollut juontelees tuolla, no sama länsirannikkoralli, niin siellä on Loadlife Median pojat on ollut aina tyytyväisiä, niin sieltä on soiteltu, että lähden nyt vielä juontamaan. Ja ne on vähän sellaisia ollut, että siinä on vähän sitten taas ulkona skenestä. Joo, mä menisin just sanoa, että vaikka se onkin moottoriurheilu, autourheilu ja näin, mutta se on silti sellainen vähän oma maailmansa, niin sun tarvii siellä vähän kelata, että no mitä tuolta kuskilta nyt kysyisi tässä, kun meet mikrofonia tarjoamaan. Joo, mä olin niin kuin ennen EK-ta olin haastattelijana, niin
siitä tuli paljon kiitosta, että ei ollut niitä perinteisiä kysymyksiä. Kun eihän mä tiedä, mitä no ne niin, perinteiset kysymykset on, niin sitten mä painan vaan menemään hatusta. Ja ei, ne on ollut ihan mukavia prokkiksia silleesti. Ja sitten toki Metsämäen raviradalle loppu silloin kerran SM-finaalit, niin mä olin sitten siellä juontelemassa ja niinku tekee sellaista niinku yleisjuontajahommaa. Mutta en mä ehkä ole ollut juontaa mitään sitten autourheilu ulko. Mm. Tai ei ainakaan nyt tule mieleen. Mites muu urheilu ja varsinkin moottoriurheilu, ehditkö seuraamaan? Seuraatko niinku muita moottoriurheilulajeja? No kyllä. Vähän rallia ainakin oot katsellut tänäkin viikonloppuna tuli, niin huomasin somesta, että oot ollut TVn äärellä. Kyllä nyt kun Rovanperä alkoi ajamaan rallia, niin alkoi kiinnostaa. Ja toki oma ralli kattonut sitten niinku ne, mitä Yleltä on sitten tullut, ja formulat ja tollaset on sitten jäänyt katsomatta, kun ne meni sitten aikoinaan jo back in the days niin maksukanaville, niin paljon ei ole kiinnostanut. Se on ehkä formulalle ikävä homma, että niitä aikoinaan miljoona yleisöt kattoi, ja nyt niitä kattoi ehkä 100 000 ihmistä. No, tämä on aika karkea. Raha puhuu tietenkin, kyllä pakkohan se on olla, mutta ralli, joo. Sitä mä oon nyt seuraillut sitten. Vähän sama homma itse asiassa, että formula ja ralli on sellaista, ja sitten vielä ehkä enemmän se ralli. Ralli on semmoinen, että viime vuosina on kyllä niin kuin, ehkä niissäkin on sitten taas se, että niissä keksitään uusia jippoja, että niitä myöskin markkinoidaan eri tavalla, saadaan sitä uutta yleisöä, niin ehkä on itse siinä porukassa, myös siinä uuden yleisön porukassa sitten. Ja nyttehän meikäläisellä oli ihan parasta, ja kun C-morelle tuli nämä oikeudet, niin viime vuoden mä jouduin katselemaan VRC-plussasta englanniksi, mutta nyt mä voin katsoa joka pätkän suomeksi. Mutta kyllähän sä kielimiehenä pärjää sen. Joo, kyllä, osaan nimet englanniksi. Ei, kyllähän mä englantia silleesti osaa, mutta kyllä kun se puhutaan nopeasti, se juonto, niin kyllä, silloin mä tipun kyllä kärryiltä. Että. Joo, kyllähän sitä tulee sitä. Sieltä tulee kyllä yhtenä nauhana sitä juontoa. Sano jollekin, joka on Suomeen opiskellut 5 vuotta, että kuuntele Mertarannan juontoa jääkiekosta, niin ei varmana tajua mitään, kun se tulee niin nopeasti. Kyllä. Mutta joo. Rallycrossia, joo, sitä mä oon seuraillut jonkun verran. Niillä on ollut noita live-lähetyksiä, niin sieltä mä oon kattellut. Joo, okei. Okay. Se on semmoinen, itseä kiinnostaa myös, ja on vähän kattonut, mutta sanotaan silleen, niin kuin, en ole seurannut, että osaisi mitään sarjatilannetta sanoa niin kuin kesken kauden aika tähän mennessä. Että ehkä silloin, kun tietää, että missä menee, on se sitten driftingi, ralli tai joku muu, että sä osaat nimetä, että sarjassa tilanne on tämä ja tämä ja tämä, niin silloin voi sanoa, että on niin kuin seurannut oikeasti sitä. Joo, kyllähän se toi driftingi mulla on niin kuin se niin kuin ykkösjuttu, ja voin melkein rehellisesti sanoa, että ei tässä maassa ihan hirveän montaa ole, kuka tietää enemmän tästä lajista ja kuljettajista ja tällaisista. Että joo, ja että vaikka onkin paljon semmoisia on tyyppejä, jotka on niinku, totta kai niinku vähintään yhtä kauan tai kauemminkin tehnyt sitä juttua vaikka kuljettajana, mutta toi, sä oot kyllä päässyt siihen samalle tasolle siinä mielessä, että sä sosiaalisena ihmisenä verkosto on niinku tosi laaja sulla. Kyllä. Sä tunnet vähän kaikkia, vähän kaikki tuntee sut ja näin, niin tuolla on monta sellaista vähän tuntemattomampaa kaveria, jotka pyörii vaan siellä oman tallin nurkissa, ei tee sitä somea ja näin poispäin, niin toi, olet hyvin skenessä mukana, sanotaanko tällä lailla. Kyllä, mä monesti sanon, että voi perhana, että kun olisi syntynyt jenkkeihin ja olisi näin paljon skene sisällä, niin ei tässä tarvitsisi varaosia myydä tai ajaa rekkaa. Mut ehkä jonain päivänä sitten. Joo, Formula D kutsuu. Joo, sinne hyvällä englannin kielen taidolla. Joo, ja osaathan se ruotsiakin, sä voit heitä. Osa, vaasalaisena ruotsi, se menee kuin vettä vaan. Joo, mutta aikahan on semmoinen yksi iso juttu, mikä rajoittaa, että esimerkiksi muuta niin kuin vaikka moottoriurheilun seuraamista, niin tämä kun itse kilpailet, on se sitten moottoriurheilu tai muuta, mutta aina kun sä kilpailet, oot kilpaurheilija, niin se panostaminen siihen on aika kovaa ja se vie tosi paljon aikaa. Niin se vaikuttaa siihen kaikkeen muuhun, mihin sä käytät sitä. Et ei sulla ole aikaa varmasti siellä rallikrossikisoissakaan kauheasti käydä kesäisin, kun se menee siihen sun omaan moottoriurheiluun ja siihen kilpaurheiluun se kaikki aika. Kyllä, joo, ja sitten kun varsinkin kisojen ulkopuolella on noita jotain näyttelyitä ja muuta, missä ollaan vielä sitten tosi paljon esillä, niin
Kyllä ne on ne viikonloput on sitten täynnä, että ei sitä sitten tee mieli lähteä sinne katsomaan sitä jotain rallikrossia toiselle puolelle Suomeen. Ja mä olin menossa nyt syksyllä, mutta kun ne teki sen päätöksen, että ei saa mennä varikolle, niin multakin, mä en halunnut mennä penkalle istumaan sitten. Mm. Mulla on vielä rallikross-neitsyys on lähtemättä, mutta kyllä ensi vuonna sitten mä lähden katsomaan. Ja oli ihan kiva, hei, mä olin katsoa Sladi Mastersia, niin oli mukavaa, mä olin parikin kertaa katsoa, niin sai vaan olla. Kun mä en ole ollut katsoa drifting-kilpailuita vuoden 2016 jälkeen ilman, että mä oon tehnyt mitään. Niin. No olin mä toki siinä vähän sitten, rakas ystäväni laiti sen Jussi ajo mestaruudesta, niin jeesaili sitä sitten siinä, kun tarvi sitten, piti hitsata vähän imusarjaa ja muuta, niin mä sitten jouduin olemaan siellä puhelimen ääressä ja hoitaa sitä, että ketä sitä hitsaa ja minne pääsee. Otin kontaktit käyttöön heti, että otin Korvolan Jussia niskasta kiinni ja sanoin, että nyt ovet auki sinne AJ-tekille, nyt pitää pojan päästä hitsaamaan. Ja niin pääsi ja Jussi voitti Sladi Mastersin mestaruuden, mutta siellä oli kiva, mä olin kaksi kertaa kattoisin. Se oli varmaan sen jälkeen, kun sä kävit siellä kattoisin, niin ajattelin itsekin, että mäpä lähden kattoo kans, että kun en ole käynyt Sladi Mastersia katsomassa. Ja tuosta sitten puolison kanssa oikein ajeltiin tuonne Seinäjoelle ja miten se matka siinä meni. Ja sitten tajusin kun mentiin siihen, että mä oon vääränä päivänä siellä, että ei se kilpailu. Ai niin, mä olin lauantaina siellä, joo. Ja sitten mä tajusin vasta, että ne on sunnuntaina ne kilpailut. Soitit mulle lauantaina, että eikö täällä ole kohta kilpailut? Mä sanon, mutta sitten mä menin katsoa ralliin. Mä kattelin niin sieltä joku paikallisen pikkuralli ja sitten menin sinne. Sä olit ei, siellä. Ei mennyt hukkaan se reissu. Ei, sai motorsporttia. Mutta laitisen mestaruudesta, siinä oli justiinsa puhetta, niin mites sulla? On jotain mestaruutta vähän myös tullut. Miten menestyspuoli? Joo. Kovasti on tehty ja yritetty monta vuotta, mutta minkälaisia saavutuksia? 2016 radalle.comin Pro 2 kolmonen. 2017 ei tainnut tulla yhtään mitään. Siellä oli joku kolmosia ja jotain muita niin kuin sarjas. Mä ajoin sitä Comin Pro 2. Ja 2018 sitten taisin viedä sun nenän edestä, oliko näin, niin radalle.com Pro-mestaruuden. Muistaakseni 2018 me ajettiin siitä mestaruudesta. Olikohan mä Pro 2 vai 3? Kyllä mä muistan, että siitä on se valokuva itse asiassa. Siinä on sinä, minä ja Määttälän Niko. Joo. Olisiko? Niko. En muista järjestystä, mutta sä voitit sen silloin. Joo, mä voitin Nikon kanssa sitten 2, 3. Joo, jotenkin päin. Joo. Ja sitten 2019 on niin kuin tähän mennessä paras. Et siellä on 2019 Comin mestaruus, sitten on SM3. Samalta vuodelta, joo. Silloin mä ajoin ihan niin kuin joka viikonloppu jotakin. Että, ne SM3 tietenkin kirkkaimpana. Sitten oli Falken kiertopalkinnon sain silloin, eli tämän mikä annetaan ihmisille, jotka on vienyt driftingiä eteenpäin jollain lailla. Se voi olla kuljettajatapahtuma tai joku toimihenkilö. Niin ja sitä on aika kauan jo jaettu sitä, se on kiertopalkinto. Joo, sehän tulee tuolta jostain 2007-2008 vuodesta lähtien. Et tosi arvostettu meidän lajissa. Sain sen ja sitten vielä olin Hanaa-lehden vuoden ratakasvo. Äänestyksen voittaja. Ai niin, siellä oli muuten aika monta rallipaavoa ihmetteli, että mikä ihme, mikä ukko täältä driftingin tulee. Älä tuu tänne sotkeen meidän systeemeitä. Joo. Haapamäen Henkka oli itse asiassa rallikrossikasvo, ja jos en ihan väärin muista, niin rallikasvo oli tämä, sanois nyt tämä vanha pappa tuosta Seinäjoelta, tämä ihan Pemarilla. Ai, nyt en osaa sanoa. Tämä on noloa, kun me arvotaan tästä. Niin on. No ei se mitään. Mutta se kuitenkin tulee, siinä annettiin niin kuin sillä lailla kategorioita, että oli rata- ja rallikrossi ja ralli ja jotain muuta ja näin poispäin. Ja se oli yleisöäänestys, että siinä sai jotenkin siinä netissä. Totta kai se some vaikuttaa siihen. Se on kaikissa näissä, että jos on joku äänestyshomma, niin se vaikuttaa, miten sä saat markkinoitua sen
sun oman juttus. Kyllä, just näin. Ja enemmän mä pidin sitä taas sellaisena niin kuin näpäytyksenä tonne muualle, että et varmaan no, tällainenkin laji on olemassa. Ehkä varmaan sama oli tossa siinä Heinosen vuosi takaperin, kun voitti sen yleisöäänestyksen vuoden autourheilija hommassa, niin kyllähän siihen käytettiin somea aika vahvasti meidän koko lajissa. Mutta se on, meni ihan oikeaan suuntaan ja se oli sellainen näpäytys, että perkele, me ajetaan ihan tosissaan ja meillä on tosi iso skene ja tosi isot seuraajamäärät, vaikka ei olla TV:ssä, niin sama mulla sitten oli siinä Hana-lehden äänestyksessä, että ravistellaan noita vanhoja tuolta. Mutta nyt kun on nämä menestykset ja... Niin vähän hiljaisempaa ollut vuoden 2019 jälkeen sitten. No niin, mutta mä menisin sitä, että mitä nyt jatkossa sitten? Onks minkälaisia ajatuksia niin sen moottoriurheilun suhteen, millaisia tavoitteita, mitä sä haluaisit, no tosta että vielä, etenistä moottoriurheilua? Tuosta on vielä pakko sanoa, että 2020 rakennettiin uusi auto, silloin ei ollut lähelläkään kärkeä, mutta nyt 2021 niin mä olin yhden voiton päässä, jos tällä lailla haluaa ajatella, niin pronssi sijasta, eli välierässä, kun olisi Henkan tiputtanut finaaleissa, niin kakkossia olisi riittänyt pronssi. Eli sellaista, se on raakaa peliä. Se jäi ja mä hajoin ulos silloin entrystä. Ja oliko tunteita? Silloin ei ollut tunteita. Se oli, mä en ehkä tiennyt silloin sitä tilannetta. Ja, rakas moottorirakentaja Samuli Saarima tuli mulle ennen kaavio ja sanoi, että tänään sit vedät sillä tyylillä, että vedät joko läpi niistä kavereista, mutta et tuu antamaan niinku senttiäkään periksi. Mä sanoin, että nyt vedetään ja tulos tai ulos, tällä kertaa ulos ja ei se mitään. Mä olin SM-sarjan viitonen, se oli kova. Joo. Et jos miettii siitä, kun lähdettiin sun autoa ajamaan ja vuonna 2016 lähti ajaa koko laji, niin en mä nyt silloin olisi odottanut, että mä oon koskaan edes SM-vitonen. Niin, niin. Mutta tulevaisuuteen, niin tämä on mun vuosi. Okei. Okay. Tähän vuoteen ollaan ladattu aika paljonkin itse asiassa. Auto ollaan tehty taas sellaisia päivityksiä, mitä mä oon halunnut jo jonkun aikaa, jotka on ollut vähän haasteellisia. Esimerkiksi ajoasento, joka on aika tärkeä, niin ei ole ollut ihan optimi. Ja nyt sitten tehtiin ihan radikaalit muutokset, että tehtiin turvakaarimuutokset niin, että mä saan penkin ylemmäksi ja laitettiin kunnon lasikuitupenkit Janikolilta. Ja sitten se perä- ja vetaripuoli sinne, että nyt alkaa auto olla aika lailla iskussa ja mä oon varannut pyörää niin paljon, että ei se ainakaan ajamalla tule loppumaan se rengasmäärä. Se on hyvä, ettei tarvitse sellaisessa esimerkiksi säästellä, koska kyllähän rengaskustannukset on tosi suuri osa sitä, jos ei tätä auton rakentamista, tekniikan rakentamista oteta huomioon, niin siitä semmoisesta kulusta, mitä kesällä tulee. Joo, ja pakko kiittää yhteistyökumppaneita tietenkin, jotka on panostanut tähän vuoteen niin kuin vielä isommin kuin edellisvuosina. Et 2019 olin se SM3 ja Komin mestari, niin silloin mä ajoin tosi paljon, eli mulla ei ole se tausta ehkä siinä ajamisessa niin kova kuin monella meidän muulla kuskilla. Eli silloin mä sillä varmuudella hain ne sijat. Eli että joka kisassa on hyvä sijoitus, niin eihän mä ole koskaan voittanut yhtäkään kilpailua vieläkään. Ne on ollut lähellä ja ne on kiertänyt. Puhu SM-kilpailuista. En ole voittanut itse asiassa Komin Prota eikä Pro 2. Mä en ole voittanut koskaan mitään. Mä olen voittamaton mies väärässä mielessä. Sitä joku joskus vähän kritisoikin, että kun sä saat sen sarjamestaruuden, että kun se nyt ei ole niin oikein kuin... Heinosen Lauri on se, Suomen mestari voittamatta yhtäkään kilpailua. Se on hyvä esimerkki, mutta mitä sitten? Voitto on voitto, niin kuin joku on sanonut joskus. Just näin, just strippingissäkin, näin. Niin... Et on se lähellä ollut se voitto. Se oli jo joskus 17 vuonna lähellä. Mannisen Antin kanssa ajettiin ja silloin joku pieni virhe, ja olen noissa finaaleissa ollut, mutta niissä mä oon aina sitten taipunut tavalla tai toisella. Silloin kun voitin 2019 Komin mestaruuden, niin ajoin finaalissa Joni Anttilaa vastaan Kemoralla. Mullahan sattui sellainen, että kun mä olin pronssi, tai tuossa välierävaiheessa, niin kuin sen
mestaruuden varmistanut, niin siinä oli sellainen legendaarinen hyvän olon tunne. Ja kun mä menen viivalle... Aloit sekoilemaan siellä sitten jotain. Mä menen viivalle, niin mä siinä kattelen lähettäjä laittaa kädet alas tai ylös, mitenkä silloin nyt sitten lähetettiin, niin mä katsoin, kun Joni lähtee ajamaan ja mulla ei ollut edes vaihde silmässä. Ja siis mä nukahdin aivan täysin. Sä olit vaan sarjamestaruus huumassa siinä, aivan, leijuit, että ohoja. Mä olin siinä, silloin jäi ja nyt oli tosi tiukka sitten viime vuoden eka SM-osakilpailu, kun Hasti voitti mut, niin se mä epäilen, että yksi pomppu viimeisessä kurvissa, joka löi rattiin mulla ja lähti suorista autoon, niin siihen se ratkesi sitten. Mutta ei, ne on selityksiä ja on ainakin jotain tavoiteltavaa tulevaisuudessa. Miten ulkomaat? Kiinnostaako? Joo, kyllä. Onko realistista? En mä koko sarjoja. Niin, en mä koko sarjoja lähde ehkä ajamaan ulkomaille koskaan, jos mä ihan rehellinen oon. Onko sä ajanut ulkomailla? En oo koskaan ajanut ulkomailla. Monta kertaa on pitänyt lähteä. Nyt on kyllä kalentereissa ja kaikissa on ei, laitettu. Ei ole mitään vironreissua tai mitään edes tämmöistä. Ei. Ja tehtyä. Sekin on aika kumma, että niitä ei ole, koska mähän ennen vuotta 2016 niin kuin kiersin Virossa kaikkia kilpailuita ja Latviassa ja Virossa oli aina vippipassit ja kaikki niin kuin viimeisen päälle, mutta sitten mä en ole koskaan lähtenyt sinne ajamaan, toki kun mä oon ajanut niin paljon Suomesta, niin ei mun kalenteri ole mahtunut, mutta nyt lähdetään ajamaan, nyt 2022, niin lähdetään ajamaan se D-mekki, osakilpailu Riika, mikäli saadaan villikortti. Kyllä mä aika luottavaisin miettein on, että sen saan. Mä oon monta kertaa sanonut, että siellä oli, viime vuonna oli 4 miestä ajamassa ja 2 niistä oli SM-sarjassa mun takana, niin kyllähän siinä nyt pitää olla jonkunlainen näyttö. Eikä ajanut nekään miehet nyt sillä lailla huonosti siellä kuitenkaan. Ei, kyllä. Meiltä niin kuin hyviä kuskeja on monta sellaista, jotka siellä kyllä ihan pärjäilis. Kyllä, totta kai. Siellä on autot aika kovia ja se pito on kova. Teknisesti meidän miehet on kovia, niin kuin Heinoset ja muut. Et sitten tullaan siihen pitotehopuoleen, mutta sinne lähdetään ajamaan. Jos ei nyt sitä saada sit jostain syystä sitä villiä korttia, niin käydään ajas Baltias todennäköisesti joku hyvä kilpailu. Joo. All right. Jatketaan ehkä sen verran vielä noista reissuista, kun puhuttiin, että oot käynyt ulkomailla, et ole ajamassa käynyt, mutta oot käynyt katsomassa ja on tietysti paljon näitä kotimaan juttuja niin sanotusti kisaturistina käynyt paljon, niin heitä jotain hyviä muistoja, sellaisia storeja, mitä aina tulee kerrottua, mikä on sellaisia tosi mieleenpainuvia ollut. Ei tarvitse olla omasta ajamisesta tietenkään, vaan yleisesti niin, niistä reissuista. Niin. Joo, ei omassa ajamisessa ei ole mitään hauskaa ollut koskaan, mutta No on se välillä aika koomista ollut. No on se kyllä, sitä se on alkuvaiheessa ainakin ollut tätä koomista. Siis kyllä ne oli huikeimpia, ne ehkä joskus silloin 14-15, ne Riikan reissut. Tiedätkö sä, kun oltiin siinä suomalaiskatsomossa siinä, kun tullaan sinne yleisö eteen. Ja mä olin ajassa siellä silloin. Sä olit ajassa ja Hoken kanssa me pyöritettiin siinä sitä rytmiryhmää ja siellähän meinasi kaatua aida, kun sehän on aina ollut Baltias kotiapäin vetämistä. Niin se oli aika, ne on aika mukavia hommia ollut. Joskus mä heräilin aamulla hotellista ja Eero ja Sinin kanssa oltiin siinä Ylisipilä Eero ja pojat oli sitten lentokoneesta myöhästynyt, kun Mustonen halusi ostaa sipsejä vielä tax-freestä. No totta kai. Ja meikäläinen istui samaan aikaan Hotelli Tomon aulabaarissa sunnuntaina. Ja legendaarinen Hotelli Tomo ja loiventelee siinä. Et noilla reissuilla on kyllä käynyt sattunut ja tapahtunut. Mä tässä aloin miettimään, että se yksi reissu oli, no okei, antaa mennä nyt sitten tämä. Tämä on paras, tämä mä aina kerron. Me mentiin vuotta en muista, mutta ehkä taas joku 14 vuonna, niin minä Ismo, Soinisen Ismo, Jouni ja Ylisipilän Eero, niin mentiin Viroon ja mä olin matkanjohtajana, mä otin sitten hotellin mulle ja Eerolle siitä ihan D-terminaalin niin vierestä ja me käytiin sitten siinä ottaa jo perjantaina sellainen hyvä muki alle
Ismo ja Jouni oli eri hotellissa. Ja no, sieltä ollaan yökerhosta lähetty ja menty nukkumaan sitten Eeron kanssa. Ja me mentiin nukkumaan ja seuraava muistikuva on mulla, kun mä oon hotellin käytävällä alasti. Ja itsepähän kysyit. Niin, hotellihuoneen käytävällä alasti ja mä oon siis ollut menossa vessaan. Ja mulla on tapana aina nukkua alasti. Mm-hmm. Ja mä oon avannut väärän oven ja mennyt sinne. Niin. Ja sitten niin hirveä kusihätä katoin ja aivot sen verran tiltis, että eihän mä muista sitä hotellihuoneen numeroa. Kato, mä oon varmaan ollut siinä joku 2 minuuttia ulkona hotellihuoneesta. Ja kyllä mä muistan sen vielä tänä päivänäkin, kun sit mä mietin, että mihkä mä kusen, että kun se tulee kohta housuihin, tai ei housuihin, vaan lattialle. Ja mä löysin siitä sitten ikkunan ja avasin se ikkunan ja se oli ehkä toinen kerros ja mä otin siitä YouTube-seuraajat, voi nyt katsoa, kun mä demonstroin, niin mä otin sieltä yläkarmista kiinni ja olin polvillaan siinä ikkunalaudalla ja vaparina kusin sinne alaspäin suoraan varmaan siihen respan katolle tai sellaisen lipalle ja aurinko nousi D-terminaali takaa ja tää on ehkä niitä parhaita reissuja. Mä ihan oikeesti luulin, että mä tiedän nää sun kaikki reissustorit jo, mutta ei, mä en muistanut tällaista. Joo, ja sittenhän katsoi, aivot alkoi pelaamaan, että mikä se on se huone ja koputteli ja Eero oli herännyt ja katsonut, että no ei näy kaukosta, että eiköhän se ole siellä ja kyllä se, no Eerokaan ollaan reissussa oltu monta kertaa, niin ei se hirveästi siinä ihmetellyt, se vaan kysyi, että jaa, oot sit siellä. Mä sanoin, että joo, vessaan olin menossa. Kävinkin kusella sitten. Niin, homma tuli. Se on ehkä sellainen yksi mieleenpainuvimmista, että on noita. Vieraanvaraisuudesta pakko vielä kertoa, niin se oli samoja vuosia, niin me käytiin kattos Tartossa mun faija ja Enon kanssa kilpailuita, Viron sarjan kilpailua ja Ja me sitten taksilla mentiin sinne. Mä olin siinä perjantaina jo hotellin parkkipaikalla tai paikallisen mäkkärin parkkipaikalla käynyt siinä parin kaljan jälkeen tutustumassa paikallisiin amispoikiin. Ja ne sitten kertoi, että nekin on menossa katsoen driftingiin. Ja sitten me mentiin lauantaina sinne Tarton vanhalle lentokentälle katsoen kisoja. Ja no, kalja siinä virtasi ja näitä pemaripoikia, siinä oli kans myöskin, ja sitten me mietittiin, että millä me kotia, tai niin kuin näin, millä me hotellille päästään, ja no ei siinä ollut sit vaihtoehtoja, mä yritin monelta, että voiko joku antaa taksin numeroa, ja sitten tuli Markkel voitti, eli Markkel silloin 2012-2013 niin omisti sen Weissfabin, niin sanotun Weissfabin pemarin, millä sitten puhmakseen Henri ajo, niin Markkel puhui hyvää suomea ja se sanoi, että ei mitään pojat, kyytiin vaan ja niin me päästiin sitten hänen kyydillä ja kyllä mä muistelin, kun silloin sellainen joku uusi X-vitonen M-mallityyppinen viritetty, niin Tarton pääväylää painettiin menemään sitten siis keskustassa, niin näytteli kuinka se kiihtyi ja mä näin, kun se oli 140 se mittari, että tällainenkin retki ja mä menin siitä sitten vielä jatkoille ja isä ja Eno jäi sitten nukkumaan ja vieraanvaraisuutta oli vieläkin, niin siinä kun oli ihan ympäri päissään, niin mä sanoin, että mä kävelen tämän 600 metriä hotellille. Niin Sallu sanoi sitten, virolainen järjestäjä, että et varmana, että hän, taksi on ulkona ja hän tulee nyt sanomaan taksikuskille, että kun tiedetään mitä Virossa on noin taksit, niin että tämän pojan sitten katot, että perkele se palvellaan kotiin asti. No mä sanoin sitten taksikuskille, että jätä mut tuohon mäkkärille, että mä haen ruokaa, se sanoi, että se on kiinni se mäkkäri, että mennään drive-inille. Ja mentiin drive-inille ja se tilasi mulle ruuat ja kaikkia, hän maksoi, tämä taksikuski maksoi ne mun ruuat. Ja sitten loppujen lopuksi mä ajattelin, että no paljonkohan se maksoi se taksi, niin se oli ehkä 10 € loppujen lopuksi se loppusumma ja me oltiin käyty mäkkärissä, mulla oli ne ruuat ja kaikki. Sallun sana painoi siinä. Sallun poika vietiin perille kyllä, turvallisesti kyllä, ja ruokittuna. Oli siinä isällä miettimistä, kun poika tulee mäkkärin ruuat ja kertoo tarinaa, niin ulkomaan reissut aina kivoja. Joo. Ja toi, nämä on tämmöisiä rai-rai-reissuja tietysti, mitä silloin, sä et ole silloin ajanut kilpaa, ja toi, ollaan oltu niinku tällaisella turistimatkalla katsomassa, ja siellä sitten rennummin otetaan, ja kaiken näköistä kohnaamistakin siinä helposti tulee, mutta sit kun oot ajanut kilpaa,
niin sittenhän se meno rauhoittuu aika lailla. Siellä mennään aika lailla sitten aikaisin nukkumaan ainakin nykyisin, ja siinä ei sitten oikein kauhean paljon riakuta. Joo, niinä ekoina vuosina kun mä ajoin, niin sehän oli ihan perinteistä, että perjantaina paikalle, ja juotiin siinä joitain oluita, sanotaan nyt 6 kappaletta, kuitenkin niin, että oli hauskaa siinä istua sit ja grillailla. Ja reilu määrä kuitenkin sillä lailla. Siis kyllä, sellainen reilu määrä, että kyllä niin kuin hiprakas oltiin. Ja niin. On joskus alkuvuosina, jos mä ihan rehellinen on, niin en muista, kun on mennyt nukkumaan. Että. Mutta aamulla aina kuitenkin on puhallettu ja oltu ajokunnossa niin, aina. Totta kai se on ihan muistaa, selkeä, että sinnehän ei pääsekään ajamaan. Että ei tietenkään. On edes vähän, että se on nolla toleranssi. Se on nolla, ja jos se ei ole nolla, niin sitten se on kilpailukieltoa. Ei nyt niin pahasti ole koskaan otettu, mutta ehkä se oli joku vuosi 2000. Mä epäilisin, että se on joku vuosi 2018 syksy, kun mä sitten päätin ja lopetin ne perjantai ollut hommat. Et sen jälkeen mä en oo ottanut ennen kilpailua pisaraakaan. Sä tajusit sen, että se vaikuttaa ihan oikeasti siihen seuraavaan päivään, ja sua alkoi se kilpailuvietti alkoi tulemaan sillä lailla, että sä tajusit, että tää vaikuttaa edes vähän siihen mun suoritukseen. Kyllä se niin sä jätit sen pois. Kyllä se niinku ihan 2 olutta vaikuttaa mulla yöuniin. Ja sitten niin, jos nukutaan tuolla bussissa tai crafterissa tai muuta. Se on muutenkin niin vähän semmoinen ympäristö, että ei siellä ihan rauhallisesti aina nukuta. Ei. Joku hitsaa varikolla, tiedätkö, yöllä jotain. Tai mekaanikko kuorsaa viereisessä sängyssä. Niin, tai sitten jollain on ne grillipileet niin, siellä toi, kenellä ei se kilvanajo nyt ole niin ehkä tärkeä se osa kyllä, siinä ja näin poispäin. Joo, mutta ne mä lopetin ja en ole kilpailutilanteessa. On toki, kun on näytösajoja, niin on silloin perjantaina vauhtia, joilla käyty tietenkin kattosbändejä, pari olutta otettu, mutta kilpatilanteessa niin se loppui. Ja nyt itse asiassa varmasti uskoisin, että nyt on sen verran sitoutunut tiimi myöskin tänä vuonna, että todennäköisesti joku kilpailu tuu nukkumaan hotellissa tai muuta, että meillä ei ole bussissa sen verran majapaikkoja. Mä ajattelin, että kyllä ne pojat jaksaa vaihtaa ne renkaat, vaikka ne ei olisi niin hyvin siellä bussissa nukkunutkaan. Mutta se on se vireystila on ihan eri sitten aamulla. Mitäs tiimi tykkää siitä? En mä ole niille kertonut. Pojat nukkuu bussin lastauslaiturilla siellä ja kuljettaja nukkuu. Radisson Bluessa. No mä epäilen, että ei mun budjetit ihan siihen Sokos-hotelliin riitä, että joku sellainen, missä saa nukkua rauhassa. Ja onhan niin kuin esimerkiksi Turussahan me ollaan tehty niin, että pojat on nukkunut bussissa ja mä oon ollut Veeran kanssa sitten Ylisipilä Eerolla nukkumassa. Että kyllä. Tällaisissa kilpailuissa on kiva sitten mennä jonkun kaverin luo ja siellä ollaan ilta istuttu sitten muutenkin. Niin. No miten se tiimihomma muuten sitten? Tämä on muuten itse asiassa moni varmaan miettii, ja sä oot selittänytkin sitä kyllä tuo somen puolella. No ensinnäkin varmaan se aika yleinen kysymys, no kun sulla on se tiimi, niin paljonko sä maksat niille? Joo, se on aina. Ja näin, niin kerro vähän siitä tiimihommasta, että se kuitenkin se on välttämätöntä. Yksin tätä on mahdoton tehdä, jos meinaa kilpailla jollain lailla tosissaan edes. Et jotain jeesiä tarvii olla, mutta miten se muodostuu se tiimi? Paljon siinä on porukkaa, paljon sä maksat niille? Niin, joo, no otetaan aluksi se helpoin, niin penniäkään niille ei makseta, mutta ei niiden tarvi murehtia niin kuin reissuilla, että menisi rahaa ja muuta. Että ruuat ja kaikki kaljat ja kaikki hoidetaan tietenkin. Mm. Se on ihan harrastustoiminta, että siinä missä mä harrastan ajamista, niin pojat harrastaa sitten ruuvaamista ja meillä on se intohimo sitten kaikilla siihen omaan osaamiseen ja ei se oikein toimisi, jos siellä on joku silleen vähän puolipakolla. Että siitä tarvii kaikkien saada jotain siitä jutusta. Kyllä, joo. Ja kyllä se sitten on myöskin varmasti vuosien mittaan ollutkin sellainen, että jos ei se ollut oma asia, niin sitten on jäänytkin pois. Et niin, onhan meillä niinku muuttunut vuosien mittaan, että nyt vuodelle 2022, niin mulla ei taida olla enää, mulla ei ole ketään tiimissä, ketä oli silloin ekoina vuosina, nyt kun Puumalakin jäi pois.
pois määrittelemättömälle isyyslomalle tai mitenkään nyt otetaan. Et siellä syntyi muksu ja tietenkin kun Janne on sen 5 vuotta puskenut mun kanssa. Niin ehkä siinä voi ajatella sillä lailla, että Janne on työnsä tehnyt. Kyllä, niin kyllä. Tällä lailla. Että... On. Et kyllähän me niinku kahdesta ja nyt sitten 2018 kun Veera tuli, niin niiden kahden ihmisen kanssa tämä on niinku rakennettu suoraan. Et Veera on sitten myynyt fanituotetta ja auttanut siinä niinku niin paljon, että mä oon saanut sen niin kuin kasvamaan on isoksi, kun se on nytte. Et ei ilman noita kahta ihmistä ei oltaisi tässä. Et nyt meillä on tälle vuodelle on hieno tiimi kasas. Me saatiin viime vuodeksi Mäenpään Lasse siihen niin kuin päämieheksi ja Lari Lari Kleemola. No niin, Lari tuli siihen jeesailemaan. Lari on ollut jo pari vuotta, ja Lasse sit monta vuotta siinä laitteli viestiä, ja mä oon aina laiska siinä, että en mä niinku ekalla kerralla, jos joku, että mä voin tulla jeesimään, niin ei niin yle... Tunsitteko te aikaisemmin no sillä joo, lailla? No joo, silleen tiedettiin. Väljästi tiesitte toisin. Joo, väljästi tiedettiin, ja mut sit sillä oli se palo siihen, ja kyllähän tämä monesti on semmoisia, että ne on tosi tuttuja kavereita. On, niin entuudestaan joo. Tosi tuttuja, että jos se on vähän sellainen puolituttu tyyppi, niin se on ehkä vähän vaikea ja se ehkä vähän varautuneesti otetaan mukaan siihen hommaan. Joo, kyllä se niin kuin Lassen kanssa oli just se, että kun en mä niin hyvin tuntenut tai me ei tunnettu, niin sitten mä oon, no kattellaan ja... Ja mut miehellä oli into niin perkeleesti, niin mä oon, no tuu nyt sitten ja hienosti niin kuin on ottanut homma haltuun, että Puumala jätti isot saappaat, mutta tää hommahan oli mulla tiedossa ja meillä tiedossa jo viime talvena. Elikkä viime talven lopulla Janne ilmoitti, että hän jättäytyy kesän jälkeen pois. Et suuri hatunnosto vaan sinne, että oli mies, kuka lupasi, että tehdään tämä loppuun, tämä vuosi, ja sitten hän hyppää. Eli se antoi meillä sitten mahdollisuuden ajaa niin kuin Lari ja Lasse enemmän sisään siihen kaikkien hommaan. Ja kyllähän sitä kokeiltiin sitten sitä tiimin toimivuutta silloin nyt viime syksynä, että kuinka se tiimi toimii, kun niitä moottoreita alkoi menemään sitten. Niin siinä on nyt tosiaan päämiehinä Lari ja Lasse, ja sitten meillä on Lassen poika Jere on siinä, jeesailemassa Tonio Kalliomäki on mukana, eli käytännössä lähdetään niin kuin 4 mekaanikon hommalla liikenteeseen. Katsotaan sitten, Jere lähtee armeijaan sitten heinäkuussa, että varmasti joutuu vähän lisäämään sinne syksyyn sitten miehiä, että mulla on tossa yksi, ketä on ilmoittanut kiinnostuksen tosta meiltä päin, niin varmaan... Tunnet entuudestaan. Tunnen entuudestaan, niin on niin kuin joo, driftingissä ollut silleesti mukana, niin on into, niin otetaan todennäköisesti se siihen mukaan. Onko teillä ne roolit sitten toi jollain lailla sovittu siinä porukassa, että joku vähän vastaa jostain osa-alueesta ja joku jostain toisesta? No joo, viime vuonna me testattiin itse asiassa, kun se alku oli jotain sekoilua siinä. Vai olikohan se edellinen vuosi, niin mä sanoin, että tämä ei niin kuin jatku näin, että on liikaa miehiä. Että ei tiedetä, että onko aina tankattu. Niin me käytettiin sellaista sitten, että Puumala oli siinä niin kuin päällikkö. Ja se vähän sanoi, niin kuin kymppinä että, toimi niin, työjohtajana kyllä. Siinä. Se on oikeasti mun mielestä tosi hyvä juttu. Mua on vaivannut se... Tuolla monesti, että se tiimien toiminta, ne on aina sellaisia kaveriporukoita, kun lähdetään ajamaan, mutta sitten kuitenkin niin kun mennään vähän korkeammin, vaikka SM-tasollakin, niin se kilpailu on jo semmoista totista, että siellä tehdään niin kuin ihan tosissaan töitä sen menestyksen eteen. Niin, mä tykkäisin, että se olisi vähän semmoista organisoidumpaa se homma, että monesti se näyttää ulospäinkin jonkun tiimin toiminta siltä, että niin kuin se on vähän semmoista tavallaan puuhastelua, että kaikilla ei ole niin kuin omaa paikkaa ja kaikki kyllä yrittää kovasti, mutta kun, jos se joku niin kuin on johtamassa sitä juttua, niin sitten se ei niin kuin pysy kasassa se pakka. Joo, siinä tullaan justiin siihen, että näin se pitäisi toimia. Ja varmaan se isoin ongelma on just siinä, että
kun se on harrastustoiminta, niin sitten jotenkin, tiedätkö, pelkää, että siinä on joku niin kuin pomo. Niin. Mutta joo, pakko, jos ajat SM-kärjessä, niin se on pakko olla niin, tai ei se nyt pakko tietenkään, mutta mä oon huomannut, että se on paras, että joku hoitaa ja katsoo, että toi tulee vaihdettu, toi tulee vaihdettu, toi tulee vaihdettu, renkaat tankattu ja näin. Et meillä sattui sellaisia ongelmia vaan silloin, kun oli liikaa miehiä käytännössä, että sitten ei ollut määrätty, että kuka tekee. Joo, ei se niin älyttömästi porukkaa siihen vaadi, että siinä on vaan ne, ehkä muutamat, sulla on siinä 3, 4, 5 tyyppiä siinä mukana, niin se tosi hyvin jo riittää siihen, että kaikilla on ne omat osa-alueet, kun ne pitää siitä kiinni, että ne hoitaa sen, niin homma pelaa. Mä katoin yhden podcastin tuossa joku aika sitten, oli Jyrki Repo, oli siinä haastateltavana, ja en tiedä miestä sen enempää, mutta se podcasti teki siinä mielessä kyllä vaikutuksen, että kun sen kuuntelija hän sitten selitti siinä, että miten hän on niinku hoitanut, hän on tuolla taimatekipuolella ainakin ollut, ja en tiedä, oliko jossain muussakin moottoriurheilussa sitten ollut mukana, mutta hän on niinku ollut hoitaa tätä, nimenomaan tätä toimintaa vähän niin kuin eri tiimeissä, vähän niin kuin organisoidummaksi ja vähän semmoisena niin kuin työjohtajana ollut siinä, mä en tiedä minkälaista tämmöistä konsultointia hän niin kuin tarjoaa ja näin poispäin, niin se kyllä vakuutti ja lämmitti mieltä, että hemmetin hienoa, että joku tekee tollasta ja toi Jyrkin selostus kuulosti varsin uskottavalta niin kuin siinä. Joo, Jyrki on käynyt jo ulkomailla asti noissa niin kuin hommissa. Niin joo. Mies kuulosti vakuuttavalta, kyllä. Kyllä. Jyrki on hieno mies ja paljon on hänenkin kanssa ollut tuolla varikoilla tekemisissä, niin hienosti osaa noi hommat kyllä. Että. Mä tiedän, tarvitsis meidän alkaa tarjoamaan jotain tämmöistä palvelua. Niin, voitaisiin pistää joku firma pystyy, tiedätkö? Niin, sä oot kova markkinointimies kuitenkin, mä en ole niin sellainen siinä, kyllä mäkin puhua osaan, mutta sä oot vielä parempi siinä. Niin, myydä niin, päällikköpalveluita siis. Niin, jotain sellaista niin kuin konsultointipalvelua. Mut kyllä, joo, se vaatii sen, että joku katsoo siihen perään, että se homma hoituu. Ja jos mennään vielä tuohon meidän tiimiin, niin sittenhän Veera hoitaa fanituotemyynnin ja tosi tärkeä homma. Todella tärkeä homma ja ehkä jopa vielä raskaampi kuin mekaanikohommat, jos niinku, ei fyysisesti, mutta henkisesti. Mekaanikkona voi kiroilla niille työkaluille siinä vaikka kuinka ja paljon ja paiskoo niitä, mutta asiakkaiden kanssa täytyy olla vähän hellempi. Joo, ja kun siellä tulee sellaisia härmäläisiä, pikkusen kiissulia ottaneita niin siihen tinkimään, niin se vaatii aina vähän sitten hermoa, mutta Veera hoitaa sitä ja sitten mulla on ollut toi Jyri ollut kuvaamassa mulla melkein kaikki kisat ja sitten todennäköisesti enemmän vielä käytetään nyt tänä vuonna sitten myöskin tämänkin podcastin editointimiestä Juho sitten kuvaushommissa ja toivottavasti myös editointihommissa, niin multa jää sitten sitä kisaeditointia pois, ja mikäli saadaan Juho siihen hyvin hommiin, niin sitten keskitytään Jyrin kanssa somehommiin sitten päiväaikana, eli pystytään panostamaan siihen, että tulee koko ajan sitä tietoa enemmän, koska nyt se on ollut taas sitten Veeran harteilla, ja sitten kun se on kiinni siinä fanituotemyynnissä, niin sitten ei aina kerkeisi päivittää, että kuinka meni lajittelut ja muuta. Että. Joo. Kehitetään koko ajan. Vielä yksi juttu ja yksi aihe tästä. Meidän piti aikoja sitten siirtyä tästä ajelusta pois, mutta toi yksi juttu, yhteistyökumppani, otetaan se vielä viimeiseksi. Joo. Eli toi, missä vaiheessa aloit hankkimaan yhteistyökumppaneita? Tuliko ne luonnostaan? Kuinka tietoisesti sä niitä hait? Ja toi, miten sä oot sitä kehittänyt? Miten niitä on tullut lisää ja se määrä on kasvanut? Joo, varmaan niitä ihan ekoja yhteistyökumppaneita tuli jo silloin, kun mulla oli se Toyota Mark 2, niin näyttelyauto. Joo, eli varsinaisesti ei niin kuin sillä lailla kilvana joo, eli kun sulla on ollut tämmöinen tuning-homma ja tämmöinen siellä aluksi, niin silloin on jo yhteistyökumppani. Joo, totta kai joo, silloin tarvii jotain hifejä ja muuta sitten tarvittiin. Ja sullahan oli pääyhteistyökumppani, podcastin yhteistyökumppani, oli itse asiassa aika aikaisessakin vaiheessa, eikö ollut? Joo, no J-Soundi tuli 2015. No, joo, kyllä. Eli J-Soundi tuli jo silloin vanne hommissa joo. Jeesaamaan. Ja
Mä aloin tuossa miettimään, että ihan ekoja yhteistyökumppaneita varmasti oli tuollainen kuin Vaasa Hifi, joka on jo lopettanut. Elikkä. Joo, okei. Okay. Elikkä se oli ihan ekoja. Eli silloin tuli Hifi-hommia niin kuin sieltä, kun oli tämä Markki ja nämä hommat. Joo, sieltä tuli niitä hommia. Ja kyllähän sitten tuohon juontamiseen mä hommailin jo. Et 2015 tuli Nokia Panimo tuli ekaa kertaa. Ja silloin se JH Soundin homma jatkui, että molemmat on sieltä asti ollut mukana. Luonnostaan kai se tulee, että kun aina tehdään niin paljon kuin on rahaa käytettävissä, niin pitää sitten kinuta ja kysellä ja hommata. Mutta ootko sä hakenut niitä oikein? Onko ne tullut vähän sillä suhteella niin kuin luontaisesti vai onko sä oikein ottanut sellaisia umpituntemattomiin tahoihin yhteyttä, että hei, Ville Kaukonen tässä, haluatko lähteä mukaan? Joo, oon mä sitä tehnyt sähköpostilla, mutta... Onko se tuottanut, onko niitä tullut niin kuin sieltä kautta? Ei rehellisesti sanottuna, niin jos siellä nyt on kuuntelijoita, niin käykää eka ne kaikki tutut läpi. Ja sitten niitä tuntemattomia, ei ne lähde edes näillä mun seuraajilla, niin... Seuraajamäärillä tosi vaikea saada. Kyllä mä huomasin se itsekin, mä niinku, just niinku tää, että tuntemattomiin tahoihin mä jossain vaiheessa niinku, tosi paljon, niinku, silloin alkuvaiheessa totta kai, kun ei ollut semmoista mitään verkostoa, niin tosi paljon tein töihin, ja kyllähän se saldo, niinku, okei tuli vähän jotain sieltä, mutta oli se aika laiha, se saldo niinku, siihen työmäärään nähden, minkä siinä teki, että niitä koitti ihan hikihatussa hakea. Joo. Ja sit vähän niin kuin sai jotain, en tiedä mahtaako niistä yhteistyökumppaneista enää olla toi, mutta... Se Nokian Panimohan lähti, mä kerroin tämän Jengi viihtyy podcastissa kanssa, koska heilläkin on Nokian Panimo siinä, niin kerroinkin tämän tarinan, että se oli silloin 2015, niin mä kyselin fillareita, että sais sinne Toyota BB:n katolle jonkun fillari, että makee kato vihreä fillari ja juontaja ajelee sillä ja mainokset ja... Mä lähettelin sitä sähköpostia Helkamalle ja Jopolle, Helkama Jopo kai se on, mutta Helkama ja muita merkkejä. Ja sit mulla tuli idea, että kyllähän mun pitää vähän kaljaa saada. Mähän lähettelin sitten kaikki Laitilan kukot ja Nokian Panimot ja kaikki pienfirmat. Ja hauskinta, että mähän lähetin sit kopipastena sen fillarikysely. Niin Nokia Panimolle. Olisiko teillä fillaria heittää? Niin, olisiko teillä fillaria heittää, että mä oon tällainen juontomies, niin sieltä vastattiin, että joo, ei se ole kyllä väärin brändätä itteensä. Sehän oli alkanut se kysely jollain, että olen Ville Kaukonen juontaja ja onko väärin brändätä henkilöbrändinä itseään. Ja en mä tiedä, lukiko ne koskaan sitä loppuun asti, sitä sähköpostia. Pitäisi Ari Järvi, jos kuuntelet, niin muistatko vuoden 2015? Että missä se fillari on? Missä se fillari on, että lähetä se meikälle, että kaljaa on kyllä tullut aika hyvin ja nyt biisarppia. Mut joo, mä lähettelin sen ja siinä vielä sellainen nopeet. Mä oon aina sitten panostanut siihen tosi paljon, että mä oon heti tavannut niitä ihmisiä kasvotusta, jos mä oon saanut jonkun kontaktin, niin Ari sanoi, että no tuu tähän toimistolle käymään, niin höpötellään. Ja seurustelin silloin Marin kanssa ja se asui Hämeenlinnassa ja mä sanoin, että no eihän tässä mitään, että mä lähden Hämeenlinnasta ajan Nokian ohi, niin mä tuun käymään Panimolla, niin Ari sanoi, että joo, että meillä on toimistot täällä Freda 47 Helsingissä foorumin takana. Mä vaan sitten sanoin, että no eihän se mitään, että sitten tullaan vähän alaspäin ja sitten lähdetään ylöspäin kotia kohti. Niin kävin heti tapaamassa ja siitä lähtien Nokia Panimo on ollut mulla yhteistyökumppanina, että se on niitä ihan ekoja hommia. Et silloin tuli vähän olutta ja siideriä ja nyt on biisarppia ja kaikkea muuta yhteistyötä. Koko ajan isommin tietenkin tehdään, että Joo, se mukava tietysti tuo tapahtumissakin sitten siellä on sulla kaiken näköistä mekaanikkoa ja yhteistyökumppaneita siinä ja kaikkia, niin sitten että siellä on niin kuin energiajuomat ja limut ja bisset ja kaikki tällaiset, niin sun ei tarvi niitä itse hakea siellä. Kyllä, ei sitä näin tarkoita, että sen kaikki kopparit omasta suusta kaadat alas. Ei, että... kyllä sitä tulee sen verran paljon, että kyllä sitä pitäisi aika paljon juoda, jos ne itse meinaista edes sanotaan tiimin kesken. Että sitten yhteistyökumppanit, ketä tulee aina kisoihin, niin niille on näytetty, että mistä saa aina ottaa, kun haluaa, niin juomia. Ja kyllä sitä tuolla tapahtumissa kesällä sitä limuakin ihan jonkun verran menee. Kyllä. On sen verran
kuumia pätsejä kyllä välillä tuolla noin. On joo, ja kun panimolla on nyt noin limsat kiinni, niin niitä on pystynyt hyödyntämään sitten tuossa. Vissyä ei ole enää. Ai sitä välillä, välillä oli vissyä, mutta se lähti pois. Että ne mä joudun hakemaan kyllä ihan kaupasta. Okay. Et terveiset sinne jonnekin villivissyille, niin lähettäkää lavaa, niin mä pärjään sillä koko kesä. Mutta määrällisesti sulla on aika paljon niitä yhteistyökumppaneita. Onks no mä oon vähentänyt niitä. Onko heittää jotain määrää, mitä on nyt esimerkiksi niin määrällisesti? Jotkut on tietysti aika moni on vähän pienempiä. Ja niin. Mä oon siis ihan oikeasti niitä vuosien mittaan vähentänyt. Mä oon varmaan ehkä sieltä 2019 vuodesta lähtien niin lähtenyt radikaalisti vähentämään sitä määrää. Mutta kyllä siinä varmasti tällä hetkellä on sellainen parisenkymmentä yhteistyökumppania. Okei, mä olisin voinut enemmänkin veikata. Että sulla on... Joo, mä epäilen, että tälle vuodelle ei ole. Mä en ole tälle vuodelle. Mutta onhan siinäkin jo. No onhan täytyy siinä paljon. Kaikkien jotenkin, niin kuin, miten sä sanois, rummuttaa kaikkien brändiä kuitenkin vähän siinä, että sehän se juttu siinä on. Että... Kyllä, koska siellä on... Siellä ei ole hirveän montaa, ketä on vaan tukemassa käytännössä. No kaikki haluaa tukea, mutta kyllä 95% niistä haluaa jonkun vastineen ja näkyvyyden, niin totta kai niitä joutuu, tai siis niin, joutuu rummuttaa ja pitää, ja mikä se oikein sana nyt sitten onkin. Ja mä oon vähentänyt niitä senkin takia, että sitten on keskitytty näiden isojen kanssa. Elikkä nyt mulla tuli Pioneeri yhteistyökumppaniksi, pääyhteistyökumppaniksi, ja JH Soundi on ollut vuodesta 2017 pääyhteistyökumppani, niin JH Soundi siirtyi vähän tähän podcastiin pääyhteistyökumppaniksi, mutta jatkaa tietenkin driftingin puolella myös isosti, ja isoista muita, niin vaasalainen purkufirma Sparali on ollut kans ihan alusta asti. Ja Panimo, niin no voisin tähän nyt luetella laatuvanteet ja finjektorit ja kaikki sitten samalla jään, mutta ollaan keskitytty sitten näiden, niin kuin, mikä on ollut vuosia. Joo, mä oon ainakin arvostanut tosi paljon sitä, että jotkut yhteistyökumppanit, mitkä on niin kuin, että kun ne on ollut tosi pitkään. Tosi paljon niin kuin oikeasti arvostan sitä, että ne on niin kuin vuodesta toiseen siinä mukana, ja aina haluaisi tietysti tarjota, että jotain pystyisi antaa vastaankin niille, ettei se ole pelkkää sellaista toiminnan tukemista. Kyllä. Että pystyisi myöskin vastaamaan niin kuin heille, ja aina mä oon ainakin kysellyt vähän, että mitä mä voin teidän hyväksi tehdä. Että, no tietysti tästä on hyvä siinä mielessä omasta yhteistyökumppaniporukasta yksi semmoinen hyvin suorasanainen taho, joka kertoi mulle, kun mä kysyin, että olisiko nyt ehkä hiiren verran pikkusen enemmän toi panostus kuin viime vuonna. Tinkasin siis hieman. Kyllä, niin tällä ja näin. Ja suorasanainen kaveri katsoi mua tälleen suoraan silmiin ja sanoi, että kuule, tää on ihan selkkaa hyvän tekeväisyyttä. Niin sit mä sanoin, joo, ei se viime vuotinen oli ihan hyvä. mennään tällä. Kyllä, mutta aina haluaisi antaa niille kuitenkin niinku jotain, et. Joo, se on tosi haastava homma toi yhteistyökumppani homma, että justi se, että keksii, että mitä niille tarjoaa vielä enemmän. Ja sitten, ne on niin erilaisia tahoja. Jotkut arvostaa jotain somemarkkinointia, jotain muuta. Joku haluaa sen jonkun kyydityksen hänen yhteistyökumppanilleen taas tarjota, niin kuin tämä firma haluaa sitten toiselle tarjota tai jotain muuta voiteluhommaa, tiedätkö. Joku on tyytyväinen, kun se kutsutaan kerran juomaan Botnia-ringille ja syömään ja nauttimaan sinne ilmaiseksi koko päivän, niitä on niin montaa. On yhtä monta sopimusta kuin on yhteistyökumppaniakin. En mä tiedä, onko sulla yhtään tällaista, kun mulla on esimerkiksi sellainen taho, joka on itse asiassa tosi niin kuin semmoinen, jos mä sanoisin sen tässä nyt, se on tosi tunnettukin brändi ja toi yritys ja tosi iso. Ne ei halua mitenkään näkyä missään. Ei. Meillä on omanlainen... Niin kun, että se näkyvyys missään ei ole se juttu. Onko sinulla sellaisia yhteistyökumppaneita? Joskus on ollut sellaisia, ketä on antanut tukea, mutta ei ole halunnut, että laitetaan mitään. Mutta nyt ei ole tällä hetkellä ketään piilossa. Mutta aina niille voi järjestää jotain. Siis mä tarkoitan sitä, että se markkinointi ei ole ainoa juttu, mikä on se, ja se rummuttaminen ja se brändin esille tuominen ei ole se juttu. Että esimerkiksi nämä tapahtumat, mitä järjestät, että siellä voi olla heidän jotain omia yhteistyökumppaneita tai sitten sen firman porukkaa tai jotain tällaista, niin kyllä. Joku taho voi olla sellainen, joka tykkää siitä. Joo, just näin. Kaikille vähän.
sen mukaan, mitä haluavat. Niin. Kyllä, kyllä. Joo, joo, ja aina se on yksilöllistä, että kun tulee se uusi yhteistyökumppani, niin jutellaan, että mitä he haluavat ja missä he haluaa näkyä. Että. Joo. Mutta tämä on varmaan tämä, sanotaanko, jos me nyt päästäisiin sen moottoriurheilusetin loppuun. Nyt on yhteistyökumppanit käyty läpi ja nämä kuviot ja kaikki menestykset ja muistot ja näin poispäin. Niin mennään sinne someen, mikä tietysti totta kai liittyy tähän edelliseen, niin koska aloit ja millä lailla panostamaan someen, sanotaan niin kuin henkilöbrändäämisenä ja sitten moottoriurheilun kautta? Kyllä se varmaan silloin joku 2015 oli, kun tuli se Toyota BB, niin silloin sitä alettiin puskea enemmän ja enemmän. Että mikä se on sitten se ihan viimeisin, että milloin mä oon alkanut niin kuin viimeisen päälle ajattelemaan tätä somea, että sitä niin kuin pitää tehdä ja millä lailla sitä tehdään. Ja mulla ei ole ehkä ollut koskaan sellaista punaista lankaa tässä somessa suoraan. Se on vaan mennyt, miten niin kuin hyvältä niin se, on tuntunut. Joo, kyllä se jotkut tekee jotain markkinointisuunnitelmia ja miettii, mutta mulla niin kuin varsinkin, jos käyttää tuota Instagramia esimerkkinä, niin sehän on sellaista, niin kuin, se on sitä meikäläistä ja meikäläisen elämää siellä storeissa ja muussa. Niin kuin, että mähän vaihdoin senkin takia sen Kaukonen Drift-tiimin Kaukonen 66-seksi nimen ja saman tein itse asiassa YouTube-kanavalle, koska olen tehnyt sit sinne kaikenlaisia jokereiden pelissä vierailuhommia ja teen tulevaisuudessakin jokerit kutsumut vippiin, niin teen sen. Nyt tuli vaan korona tähän tielle. Mutta aloittanut on ehkä silloin 2015. Somehan mä oon tehnyt, hei, Facebookia jo jostain vuodesta 2007. Ne on muuten hauska katsoa, kun siellä on yhdellä lausella. Tänään keittoa ja hulluun pulloon Junnun kanssa. Tiedätkö tällaisia? Mä nykyään kirjoittaisi mitään tollaisia. Niin kuin, ei tossa mitään pahaa ole, mutta mä en tekisi, niin kuin, en mä laittaisi sinne. Mä ehkä laittaisin sen sitten Instastoriin. Niin, mutta ne on ihan huikeita. Sitten on huudeltu aamuyöstä, että kun ei muijaa löytynyt. Tulkaa nyt hakemaan mut täältä jostain joku äkkiä. Onks kukaan somessa nyt? Jouluaatto iltana, että täällä on yksi vapaa pukki, niin niitä löytyy sieltä nuoruudesta sinkkuvuosilta, ei ole ollut punaista lankaa. Ja... Mutta se on semmoista henkilöbrändäämistä siis, mitä sulla on, sulle ei niinkään sillä lailla ole esimerkiksi siihen pelkästään autourheiluun liittyvää, se paljon sitä settiä sulla siellä on, joo. Mutta se on semmoista niinku henkilöbrändäämistä. On, ja kyllähän siinä on ajatus taustalla tuossa mun somessa, että se on niinku enemmän se henkilöbrändi, koska mä jaan kuitenkin esimerkiksi Instagramin storeihin niin mun elämästä kaikkea. Mä en jaa pelkkiä autohommia sinne. Eli kyllä mä oon niinku sekoittanut tämän niinku driftingin ja mun oman elämän ja kaiken tänne. Et kyllä mä aika paljon sinne suolan tavaraa ja tubeen teen sit välillä my weekkejä tai muuta. Tai sitten jos ollaan jossain tallilla, niin mä oon kuvannut jo viikolla, että kun mä haen jotain osia tai oon töissä tai muuta. Että kyllä mä brändään tätä hommaa niin kuin itseni edellä niin sanotusti ja henkilöbrändi edellä koko ajan. Niin kuin siinä tämän podcastin alussa joskus tunti sitten sanottiin, niin että sä niin kuin tosi avoimesti kerrot kaikista omista jutuistasi ja sä et sillä lailla niin kuin häpeile niitä asioita, että jos on jotain vastoinkäymisiin, niin ne sitten kerrotaan kanssa, ettei niitä aleta niin kuin toi kaunistelemaan sen enempää ja näin poispäin, että niin. Rehellisesti. Joo, kyllä. Joo, ja kyllä mä oon nyt yrittänyt mennä vielä enemmän siihen rehellisyyteen. Esimerkiksi tämä Venezia Driftingin edellinen moottoririkko, kun ei saatu sitä moottoria kuntoon ja sit miltä tuntui herätä bussista ja tehdä se niin kuin ekana yrittää kertoa, että ei päästykään, ja sitten mä otin sen nauhan pois, ja sitten mä yritin uudestaan, ettei ennen kuin ne kyyneleet tulee, ja sitten mä vitut, että antaa mennä sitten, niin kuin näytetään se, että kuinka paljon tähän laitetaan tähän harrastukseen, niin kuin myöskin tunnetta ja kaikkea muuta, että ei silotella sitä hommaa, koska ei tämä driftingin ajaminen, niin ei tämä ihan joka päivä maistu. No niin, näytetään, että niitä epäonnistumisia tulee ja
miehetkin itkee tyyppisesti. Joo. Mut miten toi, onko sulla sitten, miten se yksityisyyspuoli, että onko sulla jotain tavallaan tiettyä rajaa, että jotkut asiat on semmoisia niin yksityisiä, mitä sä haluat pitää itselläs, vai onko se vaan, että sä suolet kaikille? No seksielämästä mä en puhu. Se on ihan hyvä. Et se on niin kuin, se on ehkä seksielämä ja jos läheisille on sattunut jotain tai terveysongelmia läheisillä ja siinä se on kyllä on oma. Niin kuitenkin niin semmoinen niin tosi joku henkilökohtaiset ja vaikka joku perheen kesken asiat ja, niin, ja näin poispäin, niin ne on semmoisia, että ei nyt niitä sitten kuitenkaan. Joo, niin kuin, niin se jossain niin kuin menee se tietynlainen raja, että mikä on sitten se omaa juttua. Joo, ja kyllä mulla oli silloin alkuvuosina oli myöskin niin kuin pikkusiskon kanssa sopimus, että mun kummityttö ei näy mun someissa. Joo. Nythän siitä on aika paljon lipsuttu. Että, kyllä silloin täällä on näkynyt. Joo. On näkynyt ja hän haluaa näkyä välillä mun YouTube-videoilla. Ja, mutta koska se tehdään hyvässä mielessä ja muuta, niin ei me olla sitten nähty, että minkä takia ei voisi näkyä, mutta... Mm-hmm. Ja toki muutenkin läheiset, että jos ne nyt ei halua näkyä videolla, niin sitten he ei näy videolla. Paitsi Veera joutuu välillä näkymään. Että vaikka ei haluaiskaan aina. Vaikka ei aina haluaiskaan, yleensä siitä saa. Aina välillä tulee niitä pätkiä, kun sä kuvailet ja näkee, että Veera on tosi tyytyväinen, että sä kuvaat. Kyllä. Se valitsi 3 vuotta sitten tämän tien ja hän on joutunut. Siinä. Mun pikkusisko ei voinut valita mua, mutta Veera pystyi valitsemaan, niin siinä mennään raja. Raja eiköhän ne aina puolisot vähän huokaile meidän touhuja. Kyllä, ihan varmana kaikille. Kaikkea tässä joutuu kestämään. Kyllä. Se on aivan totta, mutta... silleesti, että pidetään, mä olin sanomassa, että pidetään hyvä maku somessa. Ei se kaikkien mielestä ole aina hyvä maku, se mun maku, mutta yritetään käyttäytyä ja ettei pilkata muita. Joo, kyllä palautettakin saanut. Heitteritsijänä saattaa välillä pistää sitten, että ei näin, että miksi sä teit näin ja miksi sä postasit näin. Ja että tulee sitä niin kuin semmoista. Joo, ja sitten monesti... Saa kuulla tuosta kiroilusta, että jossain tulee joku yksi kirosana. Ja kummityttö antaa heti palautteen muuten, että ei tarvi muitte antaa. Että sieltä tulee aina, että Eno kiroili tänään YouTube-videolla, tulee. Että älkää te stressatko siitä, että kyllä mä sitten... Mä saan palautteen. Kyllä tulee totta lähipiiristä. Kyllä, ja ei se tietenkään hyvä ole, että kiroilee, mutta... Koska on aika paljon myös tosi nuorta porukkaa, ketkä seuraa. Joo, mutta tosi vaikea mun olisi tehdä näitä mitään hommia sillä lailla, että mä ajattelen, mitä mä puhun. Tai niin kuin aina. Että jos se tulee se yksi kirosana, niin sitten se tulee. Että jos mä lähtisin sitä yhtäkin kirosanaa varomaan, niin kyllä se töksähtelisi mulla se puhe sitten. Ja ei se olisi sitä aitoa. Että ja kyllä mä oon sitä mieltä, että jos joku aikuinen on sitä mieltä, että hänen lapsen ei tarvitse... kuulla kirosanoja, niin sitten varmaan parempi... Sun media ei ole silloin se oikein juttu, että se kannattaa sitten niinku blokata sieltä pois. Kyllä, just näin. Et, ei mun kohderyhmä ole 5-vuotiaat lapset, mutta moni 5-vuotias katsoo mun videoita, ja se on 99% aikuisista ok, että siellä se joku kirosana tulee, koska... missä kotona se kirosana ei tulisi. Ja nuoret ja lapset kyllä rekisteröi aika lailla. Mä puhuin sulle just joku päivä siitä jutusta, että tässä ihan toi tuttava piirissä yksi nuori kaveri ja oli poiminut sun videolta tämmöisen erittäin spesifin teknisen niin kuin jutun, ja se tuli ilmi ihan niin kuin jossain keskustelu, kun autoista vaan puhuttiin, niin sieltä tuli yhtäkkiä sellainen, että niin kuin Kaukonenkin tekee niin, sitten mä mietin oikein, että mistä tämä Jannu voi tietää tollasen, mutta kaiken ne poimii sieltä, kun sä oot jossain YouTube-pätkässä sanonut jonkun jutun tai kertonut, että nyt tehdään tähän tällainen juttu, niin se jää rekisteröidään. Joo, kyllä. Et totta kai mä mietin, mitä mä puhun ja yritän niitä kirosanoja ottaa sieltä pois, mutta aina ne joskus lipsahtaa sinne. Ja... Mutta siis kideistä sitten aikuisiin, miten somen varjopuolet? Kyllä aikuisetkin. Joo. Oi veljet, aikamoista settiä tulee välillä. Kyllä sieltä tulee.
tulee. Viime yönä mut luvattiin nylkeä ja kaikkea niin kuin tällaista. Aika harvoin on kuitenkaan vielä tappamisella uhattu, mutta siellä taisi olla vähän mökäilyä menossa. Ja aina välillä niitä tulee. Ja justiin tuossa mun pikkusiskon kanssa viestittelin, kun ajelin tänne, että, ja sanokin, että kyllähän sä tiedät, että mitä enemmän tässä tekee ja enemmän kasvaa tämä brändi ja näkyvyys ja kaikki, niin sitä enemmän se mitä vastapuoli, tulee? Se tulee ja se tulee, ei sille voi mitään. Musta tuntuu, että ihmiset on sellaisia vähän niin kuin, some on vähän samanlainen ja internet kuin autoille tuolla liikenteessä. Että tavallaan niin kuin kaikki sen näkee kuitenkin lasien läpi sieltä, että kuka siellä on, mutta ihmiselle tulee semmoinen olo, että se on niin kuin koskematon siellä, kun silloin se joku kuori ympärillään. Autoillessa ne on ne lasit ja peltikuori siinä ympärillä, ja somessa se on se datayhteys siinä, mikä suojaa. Kyllä. Niin ihmiselle tulee semmoinen olo, että nyt mä voin tehdä täällä mitä vaan ja käyttäytyy miten vaan, kun mä oon täällä mun oman suojakuoren sisällä. Joo. Se on aika huono homma. Joo, ja mun mielestä se ei olisi yhtään väärin, että niinku joka paikassa pitäisi pystyä olemaan omalla nimellä. Saatais sitä pois vielä enemmän sitä vihahommaa sieltä joka siis paikasta. Että, et noihan on ihan hirveitä noi TikTokit ja noi niinku sääliksi käy lapsia. Että jos mulla itsellä olisi, niin ei olisi mitään asiaa sinne. Se on aika. Sä oot TikTokia kokeillut ilmeisesti, kun jotain. Joo, ja kyllä mä oon nyt taas tehnytkin sitä, ja kyllä siellä sitä läskihommaa ja kaikkea saa kuunnella ihan niin kuin melkein päivittäin. Et se on, välillä se ajattelee on se oikein, että miten ihmiset voi keksiäkin noin. Niin, no kyllä. Tiedätkö, kyllä. Niin kuin, että. Joo, ja sitten sen tietää, että siellä on niin kuin tosi nuorta porukkaa, kun sieltä tulee nää, että mä nussin sun äitiisi. kommentteja. Ja älytöntä. Niin kuin, se on tosi raadollista. Mutta se on ehkä se nuorten juttu menee ehkä sen kokemattomuuden ja tällaisen piikkiin vielä, että siinä niin kuin aikuisena ihmisenä sen pystyy sit, niin kuin sillä lailla suodattaa ja ymmärtämään jollain lailla, mutta se on semmoinen, mitä ei ymmärrä, että aikuiset, aikuiset ihmiset kyllä käyttäytyy todella, todella huonosti. Joo. Ja sitten välillä näkee jopa sellaista, että niinku, kun mä postaan jonkun homman, että joku on mulle laittanut jotain vihapostia tai muuta, niin sitten siellä niinku joku herra laittaa, että niin, et oot kyllä oikeas, ettei noin saa tehdä. Mutta he itse haukkuu Facebookissa poliitikkoja niinku ihan todella törkeästi. Niin tämä on aina niin. Tämä niinku mun mielestä. Mun mielestä saa kaikkea kritisoida. Mua saa kritisoida, poliitikkoja saa kritisoida, mutta se, että aletaan haukkumaan ja menemään henkilökohtaisuuksiin, niin siinä on se raja. Järki katoaa niin kuin siitä hommasta sitten. Joo, mä oon itse laittanut itteni tähän, että mä oon niin kuin, jokuhan sanoi hyvin, että no ne on valinneet sen, että he ovat julkkiksia, niin heitä saa haukkua. ei. Vaikka he ovat valinneet sen julkisuuden. Ei he ole ehkä valinnut sitä, että he haluavat olla sylkykuppeja. Ei, juuri näin. Että kritisoida mun mielestä saa hyvällä käyttäytymisellä ihmisiä, jos he ovat tehneet väärin. Mutta mielipiteitä toki okei, joku saattaa olla sitä mieltä, että se ei tykkää sun postauksista, että se oli jotenkin asiaton jotain. Ei mitään, se voi kertoa sen sulle ja sä et ole välttämättä samaa mieltä hänen kanssaan, mutta se on semmoinen normaali keskustelu vaan, että kyllä, just jos näin. Sieltä tullaan niin ovenkarmit kaulassa tyyppisesti, niin se ei oikein. Joo, ja aina saa somessa, niin kuin, saa kirosanoista sanoa ja muuta saa sanoa. Ja en mä siitä pahota mieltä, mutta millä lailla se tehdään, niin se on se kysymys. Sitten sama juttu niin kuin autourheilun kanssakin, niin tästä somesta, niin onko minkälaista tulevaisuuden suunnitelmaa tai ajatusta, että mihin viet sen, mihin suuntaan viet sitä somea ja sitä semmoista henkilöbrändin? Onko kova tarve kasvattaa sitä koko ajan vai kyllä, että? Kyllä varmasti niin kuin kasvatetaan koko ajan enemmän sitä brändiä. Justiin tämä podcast on nyt niin kuin varmasti sellainen niin kuin seuraava steppi. Joo. Seuraava steppi siinä, niin kuin mitä aletaan tekemään. Ja kyllä mä uskon, että tulevaisuudessa mä teen tätä työkseni, tällaista podcastia, YouTube-somehommaa.
Et kyllä se ihan niin kuin on tavoite. Et mun olisi pitänyt keksiä ehkä toi yhteistyökumppani homma niin, että mulla ei olisi niin kallis laji. Niin. Tiedätkö, että mä hyppäisin korkealle. Halpa laji, paljon yhteistyökumppaneita. Sama määrä rahaa, mitä nyt saa, mutta mä hyppään korkeutta Vaasassa ja Seinäjoella. Niin, koska yleisurheilijathan ei kuluta mitään. No ei niillä mene lenkkareita niin paljon kuin mulla menee renkaita. No älkää yleisurheilijat suuttuko, kyllä niin, mekin mutta eihän autourheiluunkaan mene, kun me kaivetaan vaan tuolta romarilta jostain roskalavasta niitä vanhoja renkaita. Juu. Ja ajetaan niillä sitten koko kesän. Niin, samoilla. Niin, ihan oikeasti, ja ihmiset on kysynyt multakin, että meneekö sulla kesän aikana sitten enemmän kuin kierros renkaita. Kyllä. Joo. Se on aina toi juttu. Mut joo. Tämä podcasti oli varmasti seuraava steppi tässä henkilöbrändihommassa ja tulevaisuudessa uskoisin, että mä kehitän tuota tube-hommaa. Se on vähän sellainen, että mulla on tosi paljon ideoita, mitä mä haluaisin tehdä ja mitä voitaisiin tehdä, mutta siinä tullaan siihen, että mä tarttisin siihen yhden editoija, kuvaaja miehen, joka olisi yhtä sitoutunut tähän hommaan kuin esimerkiksi mun mekaanikot. Mm. Toi on muuten vaikea homma, toi editointihomma, se on semmoinen, mistä on monesti myös harhakuva ihmisillä, että toi se on sellaista niksnaks helppoa hommaa. Se on myöskin sitä. Mutta toi, kyllähän se aikaa vie. Ihan törkeästi ja vaivaa. No älä nyt. No joo, siis jos se tehdään hyvin, niin totta kai menee kymmeniä tunteja. No se pätee joka hommaan. Jos sä teet sen hyvin, niin siihen vaan niin kuin menee aikaa. Joo, joo, mutta pakko sanoa myöskin se, että jos joku siellä miettii, että haluaisi alkaa tekemään omaa tube-hommaa, niin ei siihen myöskään niin kuin loppupeleissä, jos tehdään niin kuin blogityyppisesti kuin mäkin teen. Niin siihen yhteen 20 minuutin jaksoon, niin ei siihen yli 2 tuntia mene editoida. Mm. Et se on se, toki sitten tullaan tähän, että kuinka hienosti se leikkauskohta tehdään ja laitetaan ne animoidut hommat jonnekin ja kaikki tämä. Kyllä sitä aikaa alkaa menemään ja siinä just on se, että minkä takia mä en ole niitä seuraavia projekteja vielä aloittanut. Et ne on sellaisia vähän isompia niin kuin jotain, sellainen idea, jotain. No Kaukonen testaa homma esimerkiksi. Mulle on luvattu traktor pulling vehkeitä testiin ja kelkkakrossi hommia testiin ja kaikkea tällaista. Mutta niitä mä en ole halunnut vielä tehdä sen takia, että mä en halua, että ne on sitä Kaukosen omaa editointia, mitä nyt nähdään YouTubessa, eli leikkaa ja liimaa ja sitä tyyppiä, mutta varmasti tulevaisuudessa tehdään enemmän sitä somea ja YouTubea kyllä. Ja joskus se elättää. Joo, onko tämä vaikuttanut jollain lailla tähän podcast-hommaan esimerkiksi se, että nyt on niin kuin, tai minusta ainakin tuntuu, että on tullut podcasteja viime aikoina tosi paljon. Se on vähän niin kuin muodissa. Ei, no ehkä osittain joo. Mutta onko sinulla tullut sellainen, että no mäkin haluan tehdä tota? Ei, mulla oli tämä podcast-homma, mulla oli just Facebook muistutti, että tämä on ollut mulla ideana jo vuonna 2017. Mutta silloin se kaatui siihen, että mulla ei ollut alkuintroa, jonka takia mulla ei ole sitä nyt vieläkään. No mä kysyin sulta just tuossa 2 tuntia sitten, että onko sulla alkuintro tähän. Terveiset sinne taas lankojen taakse, että jos siellä on joku äänimies ja joku haluaa tehdä mulle hieno alkuintron tähän, niin saa tehdä ja käytetään. Paiskaa demoa. Niin, ei muuta kuin paiskaa demoa tulemaan, niin tehdään sellainen. Mutta nyt mä ajattelin, että nyt se tehdään perkele sitten ilman sitä introa, että sisältö, se on se tärkein kuitenkin näissä ja ja mä oon kuunnellut sen verran paljon podcasteja, todella hyviä podcasteja, että mulle on sitten tullut sellainen mieli, että kyllä mäkin pystyn noin hyviä tekemään. Niin miksi mä tekis? Se on muuten sama kaikessa. Se on tuossa moottoriurheilussa ja kaikessa muussakin tämmöisessä rakentelussa ja tekemisessä, niin mä ainakin ajattelen niin, että miksi mä en pystyisi tekemään sitä, jos joku muukin sen pystyy tekemään. Kyllä, just ja näin. Jos ei se ole nyt ihan niin semmoinen tähtitieteellinen, ei tässä nyt mitään kuuraketteja no rakenneta ei, kuitenkaan, niin, että ei tämä sellaista ole, että sillä lailla niin kuin rohkeasti lähtee siihen, että jos joku muukin sen tekee, niin kyllä mäkin siihen pystyn. Helppoa ei ne asiat ole aina, ja vaatii työtä törkeästi, mutta se on mahdollista. Joo, ja sitten pitää muistaa se,
et sama kuin ton ajamisen kanssa, kun mä lähdin ajamaan. Ja nyt jos joku siellä kanavan päässä miettii, että hän alkaa ajaa, niin älkää nyt ottako esimerkkiä musta. Ja ajatelko, että pitää tehdä noin isosti. Sama tässä podcastissa. Mä voin sanoa ihan rehellisesti, että tähän kun me tultiin Timon kanssa, niin me mietittiin, että täällä kaikuu. Mutta ääni on niin muuten hyvä. Et so not, ei, nyt ei meillä riittänyt aika ja raha mennä Yle-studioon vetämään tätä isoilla laitteilla. Niin tehdään suht hyvää laatua, suht hyvällä sisällöllä ja sitten tulevaisuudessa mulla on se Transiitti Studio Paku, missä me sitten nauhoitellaan tätä Timon vanha ruosteinen paku. Se alkaa vähän ruostumaan muutos, mutta muuten se on toiminut. Mutta hei, Taku on kuitenkin vähän aika sitten mennyt, että ei tarvitse tänne soitella. Ei, Taku meni pari vuotta sitten, mutta joo, että kannattaa muistaa, että jos jotain haluaa tehdä, niin kannattaa alkaa tekemään ja kehittyä siinä ohella. Just eilen Lärvisen kanssa juttelin, niin sanoin, että kyllä niidenkin, kun nyt kuuntelee niiden ekoja jaksoja ja äänenlaatuja ja kaikkea muuta, niin sano pojat, että on nousua ja kaikessa on nousua. Et kaikessa pystyy kehittymään ja jos ei kehity, niin sit vaan jää paikalle junnaamaan ja voi siinä sitten huudella. Mm. Se on vähän niin kuin tänään sanoi haastattelussa Kalle Rovanperä, että kysyttiin, että sä oot aika paljon tässä kisan aikana parantanut tätä tulosta, niin se totesi vaan, että ei siinä oikein kovin paljon tarvinnut töitä tehdä, että parannuttuussa. Joo, ei, kyllä se oli sen verran huono alku Kallelta, että oli helppo parantaa. Lopputulos hyvä kuitenkin. Kyllä, just näin. Ja toi semmoinen ajatus tietysti pitäisi kaikessa tekemisessä ollakin, että aluksi siinä on aikamoista tahkoamista ja toi epäonnistumisia tulee ja kaikkea, mutta siinä pitää olla sitkeä. Kyllä. Että sitkeällä tekemisellä ja toi semmoisella, niin kuin miten sen sanoisi, tuntuu välillä, että pään hakkamista seinäänkin välillä se homma, että ei tästä tule mitään, mutta kun jaksaa vaan tehdä, niin kyllä se sitten jossain vaiheessa palkitsee. Joo, palkitsee. Joo, mutta toi mites tulevaisuuden jutut sitten? Jos nyt niin kuin motorsportit on käyty ja nämä somejutut ja podcasti tulee tietysti nyt ja sitä jatkat, mutta toi mitä tulevaisuudessa? Niin kun no jos tarkoitan parikymmentä kiloa laihtuisi, niin sähköfillari muuten sain tuossa, tulee huhtikuussa, mä sitten kerron tästä. Uintihommat on jätetty. Näiks kun mulla meni hermo uintiin? Näin. Se oli aika tulikiven katkuinen, se somepostaa. No, kyllä mä taas ensi viikolla menen uimaan. Et mulla nöyryt ja meet sitten. Mä menen taas uimaan. Mutta taitaa semmoinen somepurkaus taas, kun sä kerroit, että kuinka perseestä uiminen on. Se on kyllä mä ihmettelen, kuinka joku harrastaa uimista, mutta samaa mä varmaan he ihmettelevät, että uimisessa on vaan se ongelma, että kun ei saa kuunneltua mitään. Eli nyt kun mä viime vuonna aloitin sen fillaroinnin, niin sehän on mukavaa touhua, kun napit voi kuunnella. Niin, ja kuuntelet podcasteja, jos ne ottaa päähän, niin paina Spotify ja sieltä joku hyvä lista, niin se oli mukavaa. Ja nyt mulla tulee huhtikuussa uusi fillari, ja mä kerron sit siitä somessa, koska mähän olen taas tyypillisesti sen kinunut. Ja se oli mun jalkapallojoukkue kaverilta, joka on nykyään tuollainen iso yritysjohtaja. Niin, joo. Tai en mä tiedä, kun on iso yritysjohtaja. Niin hän vastasi huutooni niin sanotusti ja mulla tulee testipyörä sieltä. Ei näistä sun futiskavereista, kyllä joku taisi oikeasti olla vähän niin kuin menestynytkin siellä futiksessa. Joo, justi lopettelikin futisura Tim Sparvi, niin no ei nyt kaveri ollut, mutta pelattiin Sparvin kanssa aikoinaan siis joka kesä ja joka kuukausi pelattiin vastakkain. Mm. Hän nousi maailman tähtiin siellä ja minä nousin ehkä driftingissä vielä joskus, mutta joo, kyllä oli kova kaveri pelaamaan jo silloin ja näköjään pääsi pitkälle. Mä kysyin vähän tuosta tutuiltakin tietysti, että mitä mä siltä Kaukoselta nyt kyselen sieltä. Me ollaan keskenäänkin puhuttu siitä, että mitä me jutellaan tässä podcastissa, mutta totta kai sit halusin vähän jotain omaakin tuoda tähän. Ja siellä yksi sellainen kysymys oli, että mitä Ville Kaukonen olisi sit, jos se ei olisi Ville Kaukonen? Eli se niinku tarkoitti sitä, että jos se tekisi mitään näitä juttuja,
mitä nyt, että et ei olisi tullut sitä autourheiluhommaa ja toi vaikka noin duunit ei olisi noin, niin mikä olisi se toinen? Onko esimerkiksi jotain lapsuuden unelmia, mitä on ajatellut, että mitä ammattia halusi tai mitä harrastaisi? Olisit sä se futaaja sitten vai? No ei se varmaan kauas olisi se futaaja jäänyt sitten, jos mä en olisi alkanut opiskella nuoriso- ja vapaa-ohjaajaksi. Niin en mä näe sitä, ettenkö mä olisi voinut sitten nousta ihan, ei nyt maailmalle, mutta sanotaan, että Suomessa. Mutta sulla oli sellainen palo niin kuin siihen harrastukseen silloin, että se oli sellaista mielekästä ja se tykkäsit tehdä sitä ja näin. Se oli mielekästä, mutta sit siitä puuttui se viimeinen. Tiedätkö se viimeinen, että mennään vapaa-ajalla potkimaan, niin kuin kaikki Suomen tähdet, että ne on vapaa-ajalla käyttänyt niin kuin paljon aikaa ja se jäi sitten se ehkä se viimeinen askel ottamatta siinä, mutta en mä nyt ole katkera siitä kyllä. Mut jos jotain pitää valita, että mikä se olisi ollut, niin se olisi varmaan ollut se jalkapallo. Mä en koskaan ajatellut sitä, kun jotkut ajattelee, että niistä ne haluaa NHL-tähdeksi, niin en mä koskaan miettinyt ehkä, muistaakseni, että mä haluan olla valioliigatähti. Mä tein sitä jalkapalloa, koska meillä oli ihan törkeä hyvät valmentajat ja törkeä hyvät joukkuekaverit. Meillä oli todella hieno porukka ja ehkä se sitten mulla loppukin just siihen, että sitten mentiin sinne B-ikäisiin ja oltaisiin mentykö A-ikäisiin vai mitenkä, ei kun A-ikäisiin, niin sitten se olisi sitten mennyt niin totiseksi ja olisi vaihtunut. Et se oli tosi hauska porukka, jonka kanssa oli tosi hauska tehdä ja kyllä ne sen ajan niin kuin valmentajat, niin ne kasvatti mua siinä, missä mun vanhemmat kasvatti. Et sinne vaan kiitos Hannulle ja Timolle, että tällainen meikäläisestä tuli, koska ne näki mua sen 3-4 kertaa viikossa. Ja jos Kaukosalla oli huono päivä, niin se näkyi. Silloinkin se näkyi aika radikaalisti ja kyllä me joukkuejohtaja Timon kanssa otettiin monta kertaa yhteen ja sehän otti mut joskus ratkaisuhetkilläkin pois maalista ja sanoi, että jos et sä rupea käyttäytymään, niin ei tarvi sinne maaliin mennä. Mähän tiesin toki, että ei meillä ole muita maalivahteja, että mä oon ykkösmaalivahti ihan selvästi. Mutta Timo näytti, että kuka on perkele johtaja ja otti mut pois sieltä. Mä vieläkin katkera Timolle siellä McDonald's Cupin, kun mä en ollut nukkunut hyvin ja olin väsynyt. Mutta joo, tosi isot kiitokset heille kasvatuksesta, jos mentiin tällaiseenkin. Niin joo, mutta yhteisenkin niin kun se tekee todella paljon ihan niin kuin tuossa meidänkin lajissa. Ollaan monesti sitä verrattu muuhun moottoriurheiluun, että meillä on kyllä poikkeuksellisen hyvä yhteishenki ollut tämän driftingin parissa. Ja me ollaan kummatkin ollut, sä oot ollut juontojutuissa ja meidän porukka on ollut sitten kaikenlaisessa talko-ohjelmassa, mä oon ollut tuomaroimassa kisoja ja näin, niin sinne kyllä mielellään menee muutenkin kuin ajamaan. Eli näkee niitä ihmisiä ja se on just se yhteishenki, mikä siinä on, mikä sen tekee, että miksi menee. Kyllä. Ja ei mulla enää niinku oikein montaa kaveria ole tämän lajin ulkopuolella. Siis okei, kavereita on, mutta sellaisia, kenen kanssa mä olisin niinku tekemisissä. Toki mä ehkä tälläkin hetkellä ihan liikaa teen tätä kaikkea, että vois olla niitä kavereita siellä ulkopuolella, mutta kun se aika menee siihen, että mä käyn töissä ja sitten menen tekemään taas jotain YouTube-videoa ja sitten taas kesällä pakataan jo seuraavat hommat, että lähetään, että niin kuin Heinosen Lauri sanoi haastattelussa, että jos jotain tässä on niin kuin uhrannut tässä driftingin alttarilla, niin ehkä ne jotkut niin kuin tosi hyvät ystävyyssuhteet on jäänyt taka-alalle. Ei joo, niitä käytännössä ehkä ole uhrattu, mutta ei niihin ole aikaa. No. Se on ihan mihin kukin aikansa käyttää ja toi se, sit kun on tällainen joku harraste, mikä vie todella paljon aikaa ja resursseja, niin sitten se keskittyy myöskin se kaveriporukka tosi paljon. Joo, että tosittain toki surullinen, että ne osa on jäänyt sinne taustalle, mutta on mä teistä, niin kuin sustakin, niin todella iloinen, että
oikein herkistyy. Että on noi hienoja ystäviä niin kuin löytänyt lajin piiristä ja koko porukka. Että. Joo, ei mekään muuten olisi tunnettu. Kyllähän se laji on selkeästi se, mikä meidät on joskus silloin toi niin kuin saanut tutustumaan sitten toisimme. Niin kyllä, just näin. Et paljon se ottaa ja paljon se antaa. Niin, siinä on sellainen tasapaino aina, mitä miettii. Itsekin tietysti siinä tekemisessä, että onko tämä sen arvosta, että kuinka paljon se ottaa ja kuinka paljon se antaa, että jos se vaan riittävästi sit niin kun antaa se tekeminen, niin sitten se on ok, mutta sitten joskus alkaa ehkä tulee se raja vastaan, että nyt tämä ottaa vähän liikaa. Kyllä, kyllä. Niin sitten tarvii ehkä vähän muuttaa sitä, ottaa höllemmin välillä ja näin poispäin. Niin. Mä laskin joskus omia vuosia sitten jo näitä, kun sanoit, puhuit siitä jostain kesästä, kun olit ajanut tosi paljon kilpailuita, niin mä laskin, että mä olin ajanut 11 kilpailua ja sitten nämä treenipäivät ja sellaiset niin kuin sit siihen päälle vielä, niin siitä tuli joku 16-17 kertaa ja se tarkoittaa 6-17 viikonloppua. Kyllä, niin kyllä. Sitten kun lasketaan 17 viikkoa kesästä. Kesästä, juuri näin. Niin ei ole mitään muuta. Ei. Ja niillä väleillä kuitenkin tehdään duunia, se ei ole pelkkä se viikonlopun reissu, vaan niin kuin tehdään, korjataan sitä settiä ja pakataan seuraavaan reissuun ja näin, niin se on ihan jatkuvaa. Et kyllä tämä talviaika, mikä nyt eletään tammikuuta tässä näin, niin tämä on ihan mukavaa, kun saa vähän hengähtää siitä. On. Kyllä tämä niin kuin sanotaan, että siitähän se alkaa siitä pääsiäisestä. Jos nyt korona ei ole, että on näyttelyt ja muuta, niin siitähän se sitten lähtee ja sitten alkaakin jo treenaaminen. Ja tämä talvi on silleesti ihan mukava aika. Toki sitä kun on kesä, niin silloin on aurinkoista, niin onhan sitä virtaakin eri lailla, mutta kyllä. Kyllä sitä vaan on niin loppu silloin syyskuun lopussa, kun kausi on ohi. Sä toivoo oikein, että olisi jo tää ohi. Joo, sitä miettii, että sä niinku painat talven, että sä voit ajaa kesäniä. Että tää on niin keväällä, kun aurinko paistaa ja asfaltti on sulaa ja mietit, että tää on parasta. Sitten tulee se syksy ja sä oot tahkonut koko kesän. Ja se syksyn viimeinen sateinen, kylmän kalsea kilpailu. Kyllä. Sen koko pitkän kesän jälkeen. Joo. Ja varsinkin jos et aja mistään mestaruudesta tyyppisesti, että niinku, ei ole mitään annettavaa. Et joskus itse asiassa Määttälän Nikon kanssa oli tällainen tilanne. Se oli varmaan joku 2019, joo, niin Nikon kanssa oltiin Kemoralla, taisi olla finaalit, ei SM-finaalit, mutta Komin finaalit, niin me ollaan aamulla siellä lauantaina näin. Ei perkele kiinnosta, ei sit yhtään ajaa. Sitten mietittiin, että mitä me edes tehdään täällä tyyppisesti. Toki kun kypärä menee päähän, niin kyllähän se on sitten taas niin parasta, mutta kyllä sitä ajaa itteensä piippuu. Se ajaa ja vaikka se kuinka hauska on se viikon loppu, niin kyllä siinä niin paljon antaa. Et mullahan on sellainen niin kuin itse asiassa myöskin, mä en tiedä mistä se tulee, mutta mä en pysty kilpailun jälkeen tekemään tuntiin oikein mitään. Siis mä oon aivan jossain lukossa. Mä oon niin kuin, monesti mä otan myöskin sitten sitä olutta sen takia, että mä rentoudun ja lähtee se joku lukko pois päältä. Joo. Koska kun mä oon siinä jossain kisamoodissa, niin mä oon vaan niinku siinä. Onko se, että ei halua oikein tavata ihmisiä siinä, on, joo, sosiaalinenkaan olla sitten vai? Joo, mulla tulee tosi useasti sellainen. Nykyään vielä enemmän. Mä pystyn toki peittämään sen. Ehkä jossain Botniar, toi Porvon kilpailu oli siitä mulle tosi rankka. Et siellä tuli se moottoriongelma tuli vielä, ja sit siinä oltiin koko päivä yleisön edessä. Sä et päässyt mihinkään pakoon, ei ollut sitä bussia siellä varikolla, ei ollut mitään sellaista paikkaa, mihin pääsis omaan rauhaan vähän sulkeutuu. Ei, et sitten kun se kisa oli ohi, ja mä olin siinä jo aika paljon olutta ottanut sit siihen yhteen epäonnistumiseen, ja sitten tuli viesti noilta maailmanlopun vehkeen pojilta, että tuu tänne käymään, täällä on ilmaista olutta. Ja
Sitten mä olin siinä, mä olin niin loppu siihen ihmisiin ja kuulostaa niin kuin varmasti tosi oudolta ja saa tulevaisuudessa, saa tulla juttelemaan ja ei niin kuin mitään ole sitä vasta, mutta jotenkin oli niin loppu, että sitten mä lähdin niin kuin siitä vaan niin kuin sanoin Veeralle, että mun on pakko nyt lähteä. Ja mä menin sinne alas sitten baariin ja siellä oli sitten kilpailujärjestäjät ja maailmanloppuvehkeiden pojat. Tämä oli tämmöinen oma paikka, missä oli yleisöä. Ai että ihanaa olla täällä. Kukaan ei kysellyt tieks, niinku, mitään ihmeellisyyksiä, ei joutunut käyttää aivoja, sai niinku, olla niin sanotusti omien joukossa. Vaan sitä tuttua porukkaa, kanssakilpailijoita ja järjestäjiä, mitkä oli siinä tilassa silloin. Oman lounge oli silloin siellä. Kyllä. Et se on jotenkin sitä menee johonkin lukkoon, mutta kyllä se aina aukeaa se lukko. Onneksi ei ole vielä ollut ihan hirveän paha. Kyllä mä rakastan ihmisiä. Ja ihmisillähän mä tätä ajan. Sitä sä et muuten kysynytkään, mutta mä ajan tätä sen takia, että yleisö viihtyy. Me ollaan muutamat showburnikset vedetty keskenäänkin. Niin, kyllä. Ja se on just se juttu, mitä me ollaan tehty, että ei se ole mikään semmoinen, että meistä on niin kuin, tai mä en ainakaan ajattele sitä, että on niin kuin kiva suddailla kumia, koska sitä on saanut tota ajelua tehdä jo ihan riittämiin, mutta siinä ajattelee vaan sen, että saa niin kuin tuotettua sen. Me oikein niin kuin pariin kertaan ollaan mietitty sitä aikaisemmin, että okei, miten me tehdään sen, miten me tässä, ja sitten vähän heilutellaan ihmisille tonne ja tullaan autosta ulos ja kaikkea ja tällaista. On Botnia ringillä nyt viimeksi, ja se on just sitä, että halutaan vaan niin kuin sellaista hyvää mieltä ja viihdettä. Kyllä, niin ei se luoda niille ihmisille, että kun ne on sinne tullut kovalla vaivalla ja maksanut itsensä siihen tapahtumaan, että ne saa sitten vähän niin kuin vastinetta sille. Joo, ei se, että me poltetaan kummia siinä, niin ei se tuo mulle niin kuin yhtään mitään. Joo. Se ei ole enää niin, kuin niin hauskaa kuin nuoruudessa, kun Markilla sai vähän pyörittää burnista, niin se oli vaan, jees, se oli maailman parasta, vaan kyllä se, niin kuin, se on, että jos joskus näette näitä showburniksi, niin se on hyvä yleisö vain teille. Niin, joo. Ja siihen laitetaan rahaa kiinni. Kyllä. Siihen laitetaan rahaa kiinni, 150 on mulla pyörät, sulla on niitä, vanhoja vielä varastossa. Mutta kyllä se silti ajatellaan, että jos te voitte ihmiset ajatella sillä lailla, että me vedetään Kaukosen kanssa burnis vain teille, Villellä siniset renkaat, mulla punaiset renkaat, se maksaa toista 100 € kappale se rengas, kyllä. Niin me vedetään siinä 500 € niin kuin teille. Kyllä, just näin. Jotta teillä olisi niin kuin kivaa. Niin, juuri näin. Toki totta kai mä ajattelen, että siitä otetaan siitä paljon kuvia ja mun yhteistyökumppanit tykkää ja muuta. No onhan siitä sekin, että totta kai. Kyllä, yleisölle tätä tehdään. Joo. No miten sitten, kun puhuttiin tuossa noin siitä, aletaan vähän ehkä klousaamaan tätä juttua tässä näin, niin puhuttiin siitä tulevaisuudesta näin, niin ootko ajatellut, että, tai itse asiassa taisitkin sanoa tuossa jo, että tämä olisi jonkinnäköinen sellainen päivätyö sulle, eikä pelkästään harrastus? Joo, kyllä se on. Onko siitä jotain ajatuksia, että mitä se olisi ja miten sellainen homma toimisi? Niin, ei ehkä vielä ole sellaista niin kuin ihan sitä viimeistä punaista lankaa, että millä sen saisi tehtyä sille viimeiselle stepille. Ehkä mä luotan tässä siihen, että tämä laji on nyt noussut ehkä viimeiseen 3 vuoteen tosi isosti. Et mä luotan siihen, että laji nousee, jolloin itsekin nousee siinä samalla ja löytyy niitä yhä ehkä isompia yhteistyökumppaneita. Tai sitten löytyy yhteistyökumppaneita, jotka haluaa tehdä jotain projekteja tämän ajamisen ulkopuolella. Tai mitä se sitten onkaan. Niin mitä se olisi se sun, jos sä työkseen tekisit, olisiko se nimenomaan, perustuisiko se siihen henkilöbrändäämiseen vai olisiko se sitten yleisesti moottoriurheiluun vai nimenomaan driftingiin? Mihin se niin kuin suuntautuisi? Kyllä se pääsääntö olisi siellä driftingissä. Joo. Ja henkilöbrändissä. Eli ei yleisesti moottoriurheiluhommat. Tietenkin miksi ei, mutta ei mulla ole sellaista suoranaista isoa paloa lähteä juontamaan jotain formuloita tai rallia. Siellä antaa olla siellä ne ammattilaiset, mitkä on. Toki voisin mä olla ehkä joku sellainen reporteri jostakin, tiedätkö, sellainen ei niin paljon lajista tietävä, mutta tekisi reportaaseja vaikka sieltä jostain kisakylistä.
sellaisia on jossain niin olympialaisissa ja tällaista niin kuin olemassa, että tekisi sellaista, mutta kyllä se on se drifting ja henkilöbrändi ja sitten toi niin kuin verkkokauppahomma ja ehkä jo niin kuin ensi vuoden 2023 mä uskon, että mä panostan tuohon verkkokauppaan vielä enemmän, että se ei ole pelkästään sitten kaukonen brändiä, vaan meiltä ehkä puuttuu driftingistä, jos, no ottakaa nyt joku tästä sitten oma business varastakaa, mutta sellaisia yleismallisia fanihommia. Joo, ja itse asiassa kuulostaa että on niin todella hyvältä. Se, et tavallaan niin brändätään sitä, lajia. Markkinoidaan sitä lajia. Kyllä, niin, kyllä. Ettei niinkään hienoja sitä paitoja ja lippiksiä, jotka ei ole liittyen millään lailla kaukoseen, mutta tähän lajiin. Ja, joo. Et mä uskon, että sellaiseen olisi. Toi on hyvä, joo, mä varastan ton. Niin, varastat niin sen, laitat. Se on huhtikuussa Timolla. Oma D-store, kyllä, D-store verkkokauppa aukeaa. Prepare. No niin, keep drifting fun. Perkele, sekin vietiin. Mut kyllä, tässä on tehty paljon duunia, että ollaan päästy tähän pisteeseen, kun nyt ollaan, niin miksei sitten seuraavan 5 vuoden aikana vaikka pääsisi siihen, että tekisi tätä niin sanotusti päivähommina. Ja se meidän konsultointifirma se. Meidän konsultointihomma ja sitten nykyiselle työpaikalle tietenkin terveisiä, että jatketaan yhteistyötä vaikka sitten. Ei. Ne on haaveita ja sinne pyritään tietenkin. Ja. Ja se muokkaantuu siinä matkalla, että sä ehkä haaveilet eka jostain jutusta, sit sä lähdet toteuttaa sitä hommaa, että no perhana se menikin vähän tuohon toiseen suuntaan ja se olikin ihan hyvä juttu. Kyllä. Että se meni näin. Se menee ja katsotaan, ehkä sitten joskus joutuu sitä niin kuin oikein paperille kirjoittaa, että mitkä ne ideat on ja paljonko se vaatii sitten rahaa ja myyntiä ja kaikkea muuta, että pääsee siitä päivähommasta pois ja oman elämänsä johtajaksi. Että onhan tämä vähän tällaista itseään nilkkaa ampumista, kun kertoo, että en mä meinaa varaosia myydä koko elämää, mutta meinaa sen, ajatteleeko ne siellä atoilla, että tästä saatiin eläkevirkana kaukonen nyt ne varmaan hommaan. Ajatteli joo sillä lailla. Ei, siis painetaan tällä hetkellä sitä päivän duunina ja mehän tehdään Atoin kanssa yhteistyötä myöskin istosti ja varmasti tulevaisuudessa, kun tässä hommat kehittyy, niin vielä enemmän tehdään yhteistyötä ja erilaisia projekteja. Että kyllä tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Selvä. Siinä on tulevaisuuden suunnitelmat. Onko sulla vielä jotain mielen päällä vai laitetaanko homma pakettiin? Laitetaan homma pakettiin. Se oli siinä. Ensimmäinen jakso Kaukonen podcastia. Kyllä, ensimmäinen jakso oli siinä. Todella isot kiitokset Timo, kun tulit tänne jeesaamaan meikää tässä, koska sä hoidit tämän homman tosi hyvin. Mä otan sut sitten tähän mun tuotantotiimiin mukaan, että sitten kun meikäläinen on karanteenissa, niin mä lähetän sulle kysymykset ja tehdään rungot ja käy sä haastattelemassa, niin tää niin, meni niin hyvin. Joo, kyllähän tää lähti tästä hyvin. Ja tietenkin aina vieraat saa sanoa, että oothan sä vähän niin kuin vieras tässä, niin pitää sanoa noi sosiaalisen median kanavat, että tulee lisää seuraajia. Aivan. Niin. Koska itsekin olen myös somessa, olin unohtanut tämän. En ole niin sillä lailla aktiivisesti ja laajasti tietysti kuin sä oot, mutta toi Pihlava Motorsport nimellä löytyy Facebookista ja Instagramista. Kyllä. Ja meikäläisen somet, ne on niin vaikeita kuin jotkut mä vaihdoin, että ne ei ole Kaukonen Drift-tiimi, mutta Instagramissa Kaukonen 66 ja YouTubesta löytyy Kaukonen 66 tai Kaukonen Drifting, kaikkihan aina kirjoittaa sinne hakuun vaan sen. Ja joo. Facebookissa sitten Kaukonen 66 ja oon mä siellä TikTokissa Kaukonen Drifting. Sinne mä en ottanut vaihtaakaan sitä nimeä, mutta niitä pommitellaan. Menkää seuraamaan Timoa ja tulkaa seuraamaan meikää ja antakaa palautetta. Laittakaa mulle suoraa palautetta tai jos katsotte tätä YouTubesta, niin tonne kommentteihin ja voidaan kehittää tätä. Mä sanoisin, että juttuja emme voi kehittää, mutta kaikkea muuta voidaan yrittää kehittää. Ja jos siellä on joku äänimies, niin ääniteknikko, niin ota yhteyttä, niin tehdään tähän intro. Yes. Kiitos Timo paljon ja hauskaa kesän odotusta. Kiitos.